Nähdään. Elikkä... Mä tein tällaisen vähän niinkun... Skidisti pintaa syvemmän olevan huonon, koska mua ärsyttää se, että anarkistit usein esittää sen yksinkertaisempaa kuin ne on, ja eri anarkistien koulukunnat usein itse tietyllä tavalla yksinkertaistaa ja vääristää historiaa ja silottelee kaikki erilaiset vastakannasetelut ja epäonnistumiset, puhuu pelkästään onnistumisista. Ja sitten selittää epäonnistumiset, joko ei keskustele niistä ollenkaan tai sitten lakaseen johonkin matonolle ja selittää siis vähän toisenlaisena kuin ne todennäköisesti oikeasti on ollut. Ja erityisesti mitä tähän ammattiliittokysymykseen ja syndikalismiin, mikä tietysti on monimutkainen kärtti liittyy, niin usein ei kerrota sitä, että on todellisuudessa ei olemassa mitään yhtä syndikalismia tai anarkosyndikalismia, vaan on monia erilaisia kulttuuria, joihin on lähestymistavat ja konfliktit siihen, miten työväenliike ja anarkismi pitää suhtautua toisiinsa. Ja tavallaan ne konfliktit ja vastakkaiset, mitä siellä on, niin ei vielä nytkään ratkaista. Että oikeastaan kaikki näitä edes kuntauksilla on edustajia ja kannattajia vielä tänäkin päivänä. Ja mutta ekaksi ennen kuin mennään, niin mä tosiaan mielellään lähestyn asioita historiallisesti, koska kaikilla näillä tunnuksilla määritelmillä terminologialla niillä on nyt olemassa joku aatehistoria. Ja mielestä sitä, miksi johonkin malliin tai johonkin poliittiseen näkemykseen tai mielipiteeseen on päätetty, niin siihen on kaikki kuuntelut lähestyn historiallisilla tavoilla. Ja se mitä minkä takia on esimerkiksi kannattaa suoraan toimintaa, minkä takia vastustaa parlamentarismiin, niin sitä on vaikea mun mielestä, tai mun mielestä sitä ei ole järkevää argumentoida, jos ei sitä esitetä esimerkkinä. Tai jollain historiallisen esimerkkinä, että millä tavalla joku lähestymistapa esimerkiksi parlamentarismin, mitä siinä on nyt vielä. Ja sitten, mutta ihan ensiksi kuitenkin pitää tehdä muutamia määritelmiä. Eli syndikaatti tässä esitelmassa, se on tämä sama asia kuin ammatti. Yhdistys ja syndikalismi on ammattiyhdistysaate. Tämä vastaa sitä, että mikä on Ranskassa ja ranskankielisen kielialueella nämä määritelmät. Eli se on Ranskassa on joku syndikalismi tai joku sana, mutta periaatteessa ihan sama sana. Englanninkielisen kielialueella tämä määritelmä on vähän laajentunut, osittain sen takia, että ei ole tällaista vahvaa aina syndikalistisessa liiketeemallisessa, mutta kaikki varmaan tietää syndikaattia, voi tarkoittaa oikeastaan esimerkiksi jonkinlaista yritystä, se voi tarkoittaa rikollisjärjestöä, ja se myös tarkoittaa joskus keskustelussa työpaikkaa, jota työntekijät on vallannut. Tämä on mielestäni sekavaa ja monimutkaista. Sen takia yksinkertaisesti ranskalaisen tapaan syndikaattia ammattiyhdistys sama asia, syndikaattisesti ammattiyhdistys aate. Koska ammattiyhdistys saatat varmaan ihmiset suunnilleen tietää, mitä se tarkoittaa, että on työpaikka, siellä on työntekijöitä, ne tekee työntekijäjärjestö, joka sitten ehkä liittyy muiden työntekijäjärjestöjen kanssa tai ehkä paikallisesti työpaikassa sitten pitää saavuttaa itselleen jotain etuja. Yksinkertainen asia, siihen ei pidä kauheasti tässä enää palata. Mutta vallattu moksiminen syndikalismi on sitten tietynlainen tapa tehdä tätä ammattiyhdistysasiaa. Eli tämä toisin kuin syndikalismi, joka on oikeastaan mitä tahansa ammattiyhdistys juttu, vahvakumoksellinen syndikalismi haluaa kymmenen kapitalismia näiden ammattiliittojen avulla. Ja sitten luoda tällaisen työläisten itsehallinnon, eli jonkunasteisen sosialismin. Ja tosiaan olennaista on se, että se on kaikille yhteinen yhteisille, kaikille työläisille yhteinen ammattiliitto. Perussosiaalinen on se, että on kapitalisteja, nyt on vähän, on työläisiä, nyt on paljon, työläiset liittoutuu, perustaa ammattiyhdistys, eli he ovat kapitalistit ja elää ilman kapitalismia. Ja et se, että mitä nyt työläisillä on mahdollisesti muuta ideoita, kun työläinen voi olla uskovainen, joku ei olla kommunisti, joku ei, tai demari, tai kokoomuslainen, tai Sipilän kannattaja, sillä on aina kaikkia työläisiä, kaikki yhteen liittoa ja yhdistetään kaikki, sitten järjestetään yleislakko ja heivotaan kapitalistit. Saanko kysyä? Ei ole juuri Samassin perusteella järjestäytyneitä, vaan nimenomaan vaatilla joku muun asiakkaille. No, joo, siis
ammattiyhdistys, niin se idea on se, että ammatin edustajat yhdistyy. Mutta tietysti on erilaisia järjestäytymismalleja, joihin jonkinlainen taas ristelmättä kauheasti. Esimerkiksi se, että on työpaikka, yleensä on työpaikkajärjestö, sitten on esimerkiksi voi olla toisaalta alueellinen yhteenliittymä, jossa on eri työpaikkajärjestö, ja sitten voi olla ammattityyli. Esimerkiksi meitä oli tietenkin puutyöntekijät tai tällaiset rakennustyöntekijät, terveydenhuolto ja niin poispäin, sitten yhdistyy jotakin. Eli periaatteessa siihen, että miten miten ammattiyhdistykset yhdistyy isompi, siinä on eri malleja, että vähän käsitellään tässä, mutta idea on myöskin, että se perusyksikkö on sen työpaikalla tavalla tai toisella. Sitten anarkosyndikalismi menee vielä monimutkaisemmaksi, koska se tarkoittaa oikeastaan kolme eri asiaa. Minkä takia tämä keskustelu on usein sekavaa. Ensinnäkin se voi olla mitä tahansa anarkisteja, jotka on sitä mieltä, että anarkistin pitää osallistua ammattiliittoihin. Nämä ammattiliitot voi olla erilaisia. Ne voi olla epäpoliittisia, ne voi olla kommunistisia, ne voi olla anarkosyndikalistisia, mutta mitä tahansa sinne liittyy. Tämä on usein se juttu, mikä on ollut Isossa-Britanniassa lähinnä, mutta myös on muuna paikkakunnalla. Myös esimerkiksi Suomessa sikäli, mikäli kun Suomessa ei ole kauheasti ollut koskaan anarkisteja, että monet anarkistit liittyy esimerkiksi SAK:hon ja sitä on siellä luottareena, mutta sitten pitää itse asiassa anarkosyndikalisteen yrittää saada sitä systeemiä jotenkin anarkistisemmaksi, mutta ne on kumminkin osana liitossa, jossa on kaikki muutkin tyypit. Toisaalta se voi tarkoittaa, että anarkistien tulee osallistua vallankumouksellisiin syndikalistisiin ammattiliittoihin. Eli katsotaan vielä edellisen sivulta määritelmä. Eli haluaa kumota kapitalismin kaikille työläisille yhteisen ammattiliittojen avulla. Ja tästä huomaa, että esimerkiksi Suomessa ei tällaisia liittoja tällä hetkellä ole, eikä ole suurin piirtein vuoden 18 jälkeen koskaan ollutkaan, koska Suomessa ei ole ammattiliittoja, jossa lukee, joiden tarkoitus on, että ne yhdistää kaikki työläisiä ja sitten haluaa kumota kapitalismia. Sitten kolmas, tämä on niin kuin ranskalainen malli, ja sitten Ranskassa nimenomaan anarkistit alun perin oli sitä mieltä, että pitää perustaa tällaisia ja liittyä tällaisiin vallankumouksellisiin ammattiliittoihin, johon periaatteessa anarkistit liittyy, mutta kaikki muutkin saa liittyä. Ja niiden avulla sitten kerätään kaikki työläiset yhteen ja kumotaan kapitalismia. Ja sitten kolmas näkemys on se, että anarkistien pitää perustaa ammattiliittoja, mutta niiden ammattiliittojen pitää kans olla anarkistisia. Eli ei mitään demareita, ei kommareita, vaan pelkästään, että okei, kaikki saa liittyä, mutta kommareitkin saa ehkä liittyä, mutta ne ei saa siellä mainostaa Leninia ja Stalinia, vaan niiden pitää tehdä sitä, mitä anarkistit katsoo parhaaksi. Tämä on ehkä argentinalainen systeemi, mutta myös sitten levin muualle. Mutta sitä käsitellään myöhemmin. Ei kun siis sitä vaan, että Eksperio kanssa aika hyvin edustaa noita, mikä se on se, toi isoimmin anarkosyndikalisti. Ei alunperin. Ei enää vuotta 1996, mutta siinä me palataan myöhemmin. Miten se sai? Se ei ole ammattiliitto. Se on Iberi-anarkisti-federaatio. Se ei ole anarkosyndikalistin järjestö, eikä syndikalistin, eikä valokumuksen syndikalistin järjestö. Se on anarkisti ja federaatio. Mikä on eri asia. Sitten. Kaikki anarkistit eivät suinkaan tue valokumuksen syndikalismia. Syyt voi olla erinäisiä. Ensinnäkin on anarko-individualisteja, vastustaa kaikkia muodollisia järjestöjä. Kaikki sitten radikaaleja muodosti ilman erilaisia, vastustaa ylipäätänsä kaikkia sopimuksia. Ja on sitä mieltä, että kaikkien muodollisuutta kaiken pitää olla inhimillisen kanssakäymisen epämuodollista. Syyt oli myös tyyppejä siinä vaiheessa, kun ammattiliittoilut ilmaantumaan 1900-luvun loppuvaiheessa, oli sitä mieltä, että tässä sitten työläiset saavat lisää liksaa ja sitten loppujen lopuksi menettää niiden vallankumouksellisen innan. Ja et sen takia pitää vain iskeä suoraan porvareita ja kapitalisteja ja vallanpitäjät saaria vastaan eikä keskittyä mihinkään tällaisiin niin materiaalistisiin juttuihin. Ja sitten on Malatesta tärkeä italialainen anarkisti, joka on osallistunut moniin vallankumouksiin.
tai niinku osallistuin myös aseellisiin kapinoihin, mutta olin aktiivinen vielä 20- ja 30-luvullakin, ja se oli sitä mieltä, että aina niinku ammattiliiton loppujen lopuksi niin keskittyy pelkästään tähän materiaalisiin juttuihin, ja perätään ne materiaalista ihmisiä luo sellaisen ekonomistis-demokristillisen ajatusmaailman. Mutta sitten huomatta niihin pitää osallistua, koska siellä on kaikki työläiset. Sen mukana on turhaa yrittää perustaa, että se on anarkistisia ammattiliittoja tai edes alkomauksista syndikalismia, koska mistä on ammattiliitosta ei pidemmän päätty mitään. Mutta siitä huomatta niihin pitää osallistua, koska siellä on työläiset ja työläiset pitää sitten yrittää saada anarkismin kannalla. Eli meille tulee sitten tällainen kaavio, toivottavasti se erottuu. Tämä ei edusta näiden koulukuntien koko luokkaa, vaan että miten nämä loogisesti menee toisensa. Eli täällä on syndikalismi, iso tällainen pallero, siellä on sisällä osa syndikalisteja, ne on vallankumouksellisia syndikalisteja. Sitten on erikseen anarkismi. Anarkisti voi olla syndikalisti tai olla olematta. Individualistit on täällä. Täällä näin, täällä puolella, missä ei ole syndikalisteja. Sitten ne anarkistit, jotka sanoo, että pitää olla vallankumouksellisia syndikalisteja, on täällä. Ja sitten ne anarkistit, jotka on sitä mieltä, esimerkiksi Malatesta on sitten jossain täällä, mutta myös ne anarkistit, joiden mukaan liittyen pitää olla anarkistisia, on täällä. Jossain täällä niin kuin harmaalla alueella. Eli tässä on näkyy eri alueet. Ja sitten voi myös olla vallankumouksellisia syndikalisteja, jotka ei ole anarkisteja. Ne on tuolla. Elikkä kaikkia noin leikkaukset ja alueet, niitä on, joilla on omat edustajat ja kannattajansa. Sitten, mitä oli työväliike, ei suinkaan alkanut ammattiliitoista. Erilaisia lakkoja on ollut muistaakseni joskus 1200 ennen ajanlaskun alkua, niin ensimmäinen lakko Suomessakin 1400-luvulla Turun satamassa. Oli lakkoja, mutta ne lakot oli spontaania, suositteli myös mellakat, erilaisia salaseuroja. Ja oli usein vapaamuodon 1800-luvulla mallina ja sitten myös kansannousuja, josta ennen ensimmäistä maailmansotaa Euroopassa viimein oli Pariisin kommuuni 1871. Tänä oli sitten tietysti Venäjän vallankumous 1905, mutta Länsi-Euroopassa oli tänne viimeinen. Minkä takia näin? Sen takia, että ammattiliitot oli kaikilla kiellettyjä. Esimerkiksi Ranskan vallankumousta pidetään, että se on tämä niin liberalismina. Järjestäytymissä ihmisoikeuden voitto, mutta oikeastaan Ranskan vallankumous kielessä ammattiliitot Ranskassa. Ja esimerkiksi englannissa tällaisia ammattiliittoja vastasi lakeja oli jo 1300-luvulla. Eli nämä oli ne toimintatavat, mitä oli työväenliikkeellä ennen ammattiliittoja. Ja sitten nyt me siirrytään 1870-luvulle. Eli Pariisin kommuuni on 1871. Hirveä määrä puolueita, 30 000 työläistä ja kommunin tukia ammuttiin, koko Euroopan työväenliike kraskali, Euroopan työväenliikeen vallankumouksen työväenliikeen keskus, ja se käynnössä puhuttiin siellä. Sen takia se oli ensimmäinen internationaali, ensimmäinen yritys perustaa tänne kansallinen työväenjärjestö, siellä oli sekä anarkistit että marxistit ja muita, mutta se oli hajannut anarkistien ja marxistien riitoihin 1872. Ja sitten työväenliike murskana anarkistit alkoi turvautua tällaisen niin sanottu teopropagandaa, joka oli tällaisia pommi-iskuja, attentaatteja, koska johtui erilaisista asioista lähinnä siitä, että oli niin paljon työläisiä murhattu Pariisin kommunin jälkimainingeissa ja sitten kaikki organisaatiot oli lamassa. Oli tällainen sellainen moraalinen kriisi, mutta myös oli ajatus, että tuomalla tällaisia esimerkkejä, että annetaan joku vallanpitäjä tai poliisi tai joku ryöstetään pankki, niin sitten saadaan innostettua sitten tällaista laajimahtyöläisen massatoimintaa. No kuvia siinä on Ranskan presidentti Sadi Carnot vuonna 1890-luvulla, McKinleyn Yhdysvaltain presidentin murha 1900-luvun alussa ja kolmatta tapahtumaa mä en tiedä, mutta siinä vielä varmaan joku esikuva, joku pommisella räjähtää. Ja tosiaan Venäjällä näyttänyt vähän aikaisemmin ja 1860-luvulla, mutta 1870-luvulla sitten ensimmäisenä vuonna 1908 Saksassa anarkistit siirtyi tälle kannalle ja sitten se levisi muuallekin. Ja tämä oli oikeasti niin reaktio, että usein nykyään erityisesti syndikalistien keskustelussa sanotaan, että tämä oli kauhean virhe,
että sitten tehtiin tällaista näin joku vieraannuttu laajentamisen, mutta anarkismusta ja johti repressioon, mutta todellisuudessa tietysti tämä ymmärtää niin kuin ajan tilanne ja kuva. Mutta oli kuitenkin vaihemmissa ammattiliitotkaan ei ollut vielä laillisia, tämä oli tosi kiukasti rajoitettu, ei ollut kauheasti muuta toiminnan tapoja, tämä oli ikään kuin sellainen myös reaktio paljaisen kommunin tapahtumaan ja sellaisen umpikujaan, mitä sitten työväliikki oli joutunut siinä vaiheessa. Liitytkö kuunnella tähän? Vakunen kuoli vuonna 1975, että se ei ehkä tähän keskusteluun enää niin paljon osallistunut. Mutta niin kuin suurin osa kansallisesta kuulun anarkisteista oli tavallaan toisen ainakin alkuvaiheessa ihan innostuneita tähän toivotamallista. Myös robotti. Niin. Sitten yksi sellainen aikatauteen liittyvä tekijä oli ei-anarkistiset työläisten omat salaseurat, jotka myös harjoittivat vaan salamurhia ja dynamiitin varastelu. Niin, suoria kostotoimia. Se ei ollut silleen mikään semmoinen ideologisten radikaalien ääriainesten monopolitekniikka. Eikä se myöskään ollut sitä. Se Venäjällähän anarkistiliike oikeastaan vasta alkukohdassa ollut alussa ja nihilistit ja narodnikit, jotka teki näin tiskin Venäjällä, niin oli oikeastaan aika maltillisia niitä päämääritelmiä, maareformia ja perustuslaillista koko tapaamista, mutta Venäjän vallankumouksellista maallisista länsi-Eurooppaissa oli tietysti tosi erilaiset poliittiset realiteetit. Venäjällä käydä myös täysin keskiaikainen työväline systeemi tässä vaiheessa. Länsi-Euroopassa sitten ei tietysti ollut mitään työväliikettä. Mutta ensimmäisen internationaalin hajoamisen jälkeen tapahtui tosiaan marksalaisten kanssa väliin, eli 1972 anarkisteilla ja marksalaisilla oli senkin omat kansalliset työväen mielessä, kun ne hiipu viimeinen tällainen internationaalin anarkistisen saaran kokous, eli kansallisen työväenliikan kokous oli Verlier, siis 1977, 1881 oli Lontoossa toinen tällainen anarkisti tapaaminen, mutta siinä vaiheessa on oikeastaan Espanjassa, eli tämän työväenliikan on paikallista, mitä muut oli paikalla edustamassa itsenään. Ja tämä Lontoon anarkisti tapaaminen, tämä tuki tätä propagandaa vähän niin kuin kiertoteitse, että sillä oli joku sellainen päätöslauselma, että tuemme kemiallisten ainesten käyttöä vallankumouksen etuun. Ja käytännössä tarkoitti sitä, että kaikkeen pitää aika sekä pommea, mutta sitä ei tietenkään voida sitten suoraan ilmassa. Mutta sitten 1889, niitä oli muutama tapauksia 80-luvun alussa, niin silloin jo sitten alkoi ilmaantua ensimmäiset tällaiset ideat, että pitää osallistua tähän työväenliikkeeseen, joka tällä vuosikymmenellä sitä alettiin laillistamaan. Ranskassa siellä robotti ja malatista, kun ne rupesivat olemaan kriittisiä tähän puhuminenhenkilökohtaan ja sitten ne olisivat meidät anarkistien pitäisi olla tähän ammattien liikkeeseen. Samaan aikaan 1880-luvulla sitten sosiaalidemokraattinen työväenliike sitten tämän ensimmäisen internationaalin marksilaisen haaran pohjalle. Ensimmäinen valmisteleva omaa sosiaalidemokraattinen internationaalin perustava kokous 1981. Pariisi perustettiin vuonna 1989 siitä Pariisissa. Zürichin konferenssi vuonna 1993 lopullisesti suuri anarkisti tulos tästä kuviosta, mutta eipä siinä käsittääkseni missään ole toisessa anarkisteen kuin muualla, muutenkaan. Tämä oli sen takia, että oikeastaan anarkisti oli jonkin verran mukana, että tähän internationaaliin kuuluu sekä ammattiyhdistyksiä että puolueita. Ja sitten niiden ammattiyhdistysten kautta sanoin tällainen tapaamisen tuli anarkisteja, mutta sitten loppujen lopuksi potkittiin pois. Mutta sitten vuonna 1901 puolueet ja työväenliike järjesi eros keskenään. Ja perustettiin kansallinen ammattijärjestöfederaatio, jossa melkein kaikki järjestöt oli varsin sosiaalidemokraattien kontrolloimia ammattiliittojen poikkeuksena. Oli epäpoliittisen jenkkiläinen AFL American Federation of Labor, joka oli itse asiassa alunperin anarkistien perustama, mutta joka hyvin nopeasti sitten muuttui tällaiseksi liberaaliksi epäpoliittiseksi. Liitoksi liittyen vastaajärjestö ja sitten Ranskasta CGT, joka oli vallankumouksen syndikalistijärjestö. Siihen me nyt
palataan konfederaation general de travail, eli tämän konfederaation mallet käytännössä. Se on ollut hyönteistä, mutta usein nämä ammattisyndikalistijärjestöt, niiden nimet ei kauheasti kerro mitään. Se on vain jotain työliitto tai työn konfederaatio tai federaatio tai työläisten tai jotain vastaavaa. Eli yleensä nämä nimet ovat aika geneerisiä, pelkästään nimen perusteella ei yleensä pysty arvioimaan, että onko kyse valokumouksellisista syndikalisteista, anarkisteista vai demoraalista. Kaikki on tosi järjestöllä ja samantyylisiä nimiä. Ensiksi on Ranskassa niin lakkopoistu rikoslaissa 1864 ja sitten 1881-84 ensimmäisessä kertaa Ranskassa ammattiyhdistysliikkeet alkoi olemaan laillisia. Ja se liittyy tällaiseen yleiseen kehitykseen, johon toisaalta liittyy niin liberalisaatio, annettiin lisää oikeuksia, mutta toisaalta myös niin militarisaatio, armeijat rupesivat olla niin suunnattuja omaa hyvin tehokkaita, nykyaikaisia koulutettuja ja hyvin aseistettuja. Ja menikin tällaisen niin kansanoututakalalla mahdottomiksi. Ja sitten ja myös sitten integroidaan systeemiä valtakoneista. Esimerkiksi tämä 1884 Ranskan lain mukaan, niin noin ammattiliitot ei saanut perustaa kansallisia federaatioita, niitä piti olla avoimet jäsenistöt, jotka ne ilmoitettiin kaupungin hallitukselle. Eli se oli periaatteessa myös niin kontrolloimistapa, mutta annettiin vähän niin kuin vapautta, mutta sitten samalla integroitiin näitä systeemejä valtiokoneistoon. Mutta Ranskassa syntyi myös erikoinen omalaatuinen systeemi, tällainen Bourse de Travail, niin kuin työpörssi, mutta se on oikein tämä työvoimatoimisto. Ja nythän niin Suomessa tietysti itsestään selvästi työvoimatoimisto on tällainen valtiollinen systeemi, joka kontrolloi ihmisiä, mutta Ranskassa itse asiassa oli niin aktivistien itseorganisoimia juttuja. Ehkä niin toimitilat ja systeemit tarjosi kunta, mutta käytännössä niin työläisaktivistit aika pitkälle anarkistit. Tiedä oli tosiaan se, että oli niin joku talo samanlainen työvaikutoimista mitään, mutta se musti ennen miettiä, että oli paikka, jos ihmiset meni etsiä työtä, se oli niistä avoimista työpaikoista ja se pystyi valitsemaan. Mutta tietysti nämä oli myös tietynlaisia sosiaalikeskuksia, jotka sitten esimerkiksi saattoi neuvotella siitä, mitä palkkaa, mistä pitää maksaa. Ja kun täällä oli käytännössä pitkälti anarkistien ja muiden aktivistien käsissä, niin se oli niin kuin hyvin kätevää tapa organisoida ihmisiä. Eli usein kun kysytään, että miten tämä ja tämä ja tämä sitten voidaan järjestää valtiota, niin aika monet asiat pystyy järjestämään valtiota ja asiat, mikä esimerkiksi Suomessa on pidetään itsestään selvästi, että missä huolehtii valtio tai kunta, niin ne voikin olla ihmisten itsehallinnollisesti organisoituneita. Vuonna 1920 vuotta myöhemmin sitten nämä ja myös tämän Bursin avoilla työvoimapörssi, niin ne sitten oli osana tätä CGT-organisaatiota, ne yhdistyi ammatti tällaisten alakohtaisen ammattiliittojen keskusjärjestön kanssa 1902, mutta myös tämän mallin takia CGT oli aika paljon desentralisoitu. Ja anarkistit tuli tähän CGT:hen isosti mukaan aika paljon myös näiden työvoimatoimistojen tai työpörssien kautta. Ja sitten se tuli CGT:stä Ranskan suurin oikeastaan, oli tietysti vielä riippumattomia erillisiä ammattiyhdistyksiä, mutta oli niin kuin aina merkittävä keskusjärjestö. Ja esimerkiksi vuonna 1906 vappuna marssi vaadittiin 8 tunnin työpäivää, 200 000 ihmistä osallistui ulos marssille vappuun, ja siis silloin tietenkään oli vielä mikään juhlapäivä. Siihen näitä mielenosoituksia vastaan mobilisoitiin 50 000 sotilasta, 700 niiden aktivisti otettiin kiinni. Tässä on kuva lapusta 1906 ja haluamme 8 tunnin päivää, sieltä vaaditaan. Sitten tätä mä en ole suomentanut, koska tässä on tällainen niin kuin, koska se Ranskan tyyliyhdistä on vaikea usein käyttää, kun suomentaa, jos Ranskan paatikkoinen tyyli, mutta 1906 käytännössä CGT hyväksyi tällaisen Amien kongressin peruskirjan myötä sit ohjelmasta tuli käytännössä vallankumouksellinen syndikalistinen. Eli valitsin siihen nämä olennaisimmat pätkät. Kokonaisena löytyy netissä, on käännetty myös englanniksi tietysti ihan 100 vuotta sitten tai ylikin. Ensinnäkin yritetään parantaa työläisten, välittömästi työläisten
asemaa. Sitten vähennetään työtunteja, lisätään palkkoja ja niin poispäin. Mutta samalla valmistetaan yleistä vapautumista, joka ei voi toteuttaa mitenkään muuten kuin ottamalla haltuun kapitalistien omaisuus, ja sen metodi tulee olemaan yleislakko. Ja syndikalismi tulee olemaan maksimaalisen tehokasta, jos se toteuttaa taloudellista tällaista painostustoimintaa suoraan työnantajalle vastaan. Ja siinä, ja sitten nämä ammattijärjestöjen ei pidä olla mukana puolueissa tai lahkoissa, poliittisissa puolueissa tai lahkoissa. Eli ei periaatteessa oteta kantaa vaaleja vastaan, mutta niihin ei itse osallistuta. Ei osallistuta mihinkään poliittisiin puolueisiin, ei tuota yhtään poliittista puoluetta tai suuntausta. Tämä on tämä peruspointti, mikä on vallankumouksena. Sen syndikalistin kaikki nämä perusjutut oli mukana tässä Aminin kirjassa. Ja tämä sitten inspiroi monissa maissa syndikalisteja perustamaan omia järjestöjä, mutta tämä malli, niin poliittisissa puolueista riippumaton malli, joka yrittää tuhota kapitalismia ja yleisakon avulla. Mutta kaikki nämä muut järjestöt, syndikalistit, vankumukset, syndikalistit järjestöt, ne eros jyrkästi tästä Ranskan CGT:ssä sikäli, että ne on vähemmistöliittoja. Varhaisemmat on Hollannin NAS ja FVDG, jotka on perustettu 1800-luvun puolella. Ja molemmat oikeastaan sitten hyväksytään sen. Ne on alkuperin ollut vähemmistöliittojen muista syistä, ne on ollut jotain poliittisia eroja noiden valtavirta sosiaalidemokraattisten liittojen kanssa. Mutta sitten 1905 vuoden paikkeilla samaan aikaan CGT:n kanssa ne hyväksyi valtakunnallisen syntyvällisen ohjelman. Ja samaten Argentina Fora. Ja sitten on liittoja, jotka sitten on perustettu CGT:n esimerkin mukaan jälkeenpäin. Oli IVV samaan aikaan oikeastaan liittyen näihin jenkkien paikallisiin kuvioihin, mutta sitten Espanjan senate, Ruotsin SAC ja Italian USI on sitten muodostettu CGT-mallin mukaan. Ja nämä olivat kaikki vähemmistöliittoja, jotkut näistä aika pieniä. Esimerkiksi FVDG vähän ennen ensimmäistä maailmansotaa siellä oli vain muutamia 10 000 jäseniä, kun taas valtavirallisuus oli 60 000. Mutta ensimmäistä oli Italian USI, johon kuului ehkä 300 000 työvoimasta. Ja sen perustamisen jälkeen kaikki muut oli tällaisia vähemmistöjä liittoja, jotka sitä huomaatte, että niiden nimet oli tällaisia, mutta jos olisi SAC-nimi, reilusti täällä Ruotsin työläisten keskusjärjestö, mutta ei siihen koskaan tullut varmaan edes 10% Ruotsin työläisistä. Mortuun jotenkin pitää osoittaa rima korkealle. Mutta ensimmäisen maailmansota sitten tuhosi nämä kaikki kuviot. Ja erityisesti se on kova isku työväenjärjestölle kaikkialla, mutta erityisesti se diskreditoi täysin sosiaalidemokraatian, koska kaikki nämä sosiaalidemokraattiset puolueet ja ammattijärjestöt sitten meni tähän niin sotaintoiluun mukaan. Ainoastaan Venäjän ja Serbian sosiaalidemokraatit vastustivat sotalainia, ja sitä ennenhän Venäjä oikeastaan jo 10 vuotta aikaisemmin oli sosiaalidemokraattipuolue jakanut kahteen osaan, bolshevikit ja mensevikit, jos bolshevikit oikeastaan ei muista minullekaan länsi-Euroopalla. Sosiaalidemokraattilla oli paljon centralisoitukin autoritäärisempi puolue, joka sitten päämäärä oli tehdä vaalakaappaus. Ja tietysti se vaati vähän tällaisia koviakin metodeita sodan julistamisen päivä. Jean Jaurès, Ranskan sosialistipuolueen tällainen merkittävä pasifisti, voi vaikuttaa tapettiin Ranskassa sen pakko nationalistinen aktivisti. Muistaakseni Wallin, tämän nimenen, joka sitten myöhemmin vähän niin kuin tällaisella kaamun perusteella anarkistaan kuin Espanjassa 30-luvulla. Mutta sitten, mutta myös CGT, tämä suurin ja kaunein syndikalistinen, valtamuksen syndikalistin järjestö myös sitten asettaa tukemaan tätä sotaa. Tietysti minkä takia nämä syyt on monimutkaisia, mutta ensimmäinen maailmansota oli vähän sellainen, että siinä ikään kuin kaikki osapuolet, ne kokee, että niitä vastaan on hyökätty, että sehän alkoi sillä tavalla, että tällainen serbinationalistinen asessattu ryhmä ampui Itävalta-Ukrainan kruununperiä, mikä on tietysti iso juttu, on paljon isompi juttu ampua kruununperiä kuin esimerkiksi presidentti, koska presidentti
valitaan 4 vuodeksi, mutta sitten kun mun pöydän, niin sehän on myös koko elinjää. Ja sitten se Itävalta-Unkari vaati sitten, tämä tapahtuman tutkimusta oli hyvin perusteltu epäily, että Serbian salainen palvelu oli auttanut näitä tyyppejä. Sehän liittyi siihen, että Bosniassa Itävalta-Unkarissa asui serbejä, jotka sitten halusivat yhdistyä Serbiaan ja päästä eroon Itävalta-Unkarista. Mutta ne vaatisivat sitten sellaisia tutkintavaltuuksia, jotka olisivat käytännössä tarkoittanut sitä, että Itävalta-Unkarin poliisi tulee Serbiaan tekemään omia tutkimuksia ja saa valtuudet sitten toimia siellä, mitä haluttaa, mitä tietysti oikeastaan niin kuin voi suvereni valtio hyväksyä. Ja sitten tuli sitten sellainen Itävalta-Unkari ja Serbian välillä, mutta koska Euroopassa oli erilaisia sotilasliitos, niin lähes kaikki Euroopan maat sitten joutui mukaan tähän sotakuvioon, mutta sillä tavalla, että kaikki maat pystyivät kuvittelemaan, että niitä vastaan hyökätty. Itävalta-Unkari pystyi kuvittelemaan, että niiden serbialaiset on tappanut niiden tulevan kuninkaan, mutta sitten Serbia saattoi ajatella, että Itävalta-Unkari sekaantui niiden sisäisiin asioihin, ja sitten kaikki oli ikään kuin uhreja, ja vaadittiin tukea sitten työväenjärjestöille, ja suurimmassa osassa maissa sitten demarit sitä tukea myös antaa. USA, joka oli tämä toiseksi Suomen syndikalisti edessä, siinä oli merkittävä vähemmistö, jossa oli mukana muun muassa Mussolini, joka myöhemmin tunnettiin ihan toisenlaisesta asioista, missä siitä tukemaan tätä sotaa. Mutta myös esimerkiksi pieni osa anarkisteista sitten tuki myös esimerkiksi Ranska ja Espanjan tässä sotassa idealliseen, että Ranska on kuitenkin tasavalta. Siinä missä nämä kaikki keskusvallat olivat monarkioita ja taantumuksellisia maita ja sitten sen takia, ja Saksa tästä nyt hyökkää ja haluaa valottaa koko maailman ja sen takia pitää tukea Ranskan hallitusta. Mutta ylivoima enemmistö anarkisteista tietysti vastusti tätä sotaa, jonka kaikki odotti saattaa loppua aika nopeasti, mutta loppujen lopuksi kesti 4 vuotta ja siinä kuoli varmaan suunnilleen 20 miljoonaa ihmistä. Sotilaita siviilit yhteensä. Sotaa vastustavat erilaiset toimijat kuitenkin pyrkii sitten tekemään jotain siitä huolimatta, että voi ainoastaan sosiaalidemokraattisia erilaisia vähemmistöjä ajattelua, että saavat voida tätä maailmansotaa ja sitten näitä syndikalistisia vähemmistöliittoja. Sota vastustaa sosiaalidemokraatit tapas Kimmervaldissa Sveitsissä 1915 aika pitkällä Venäjän Mosulin aloittaja ja sitten tästä Zimmerwaldin sodan vastaisesta tapahtumasta sitten oikeastaan juontaa vanhemmattalaiset sitten puolueet, jotka on vuoden 17 vallankumouksen jälkeen tuli kommunistipuolueeksi. Ja syndikalistit sitten tapas Espanjassa 1915. Ja, mutta vallankumouksen ja syndikalismi ei oikeastaan koskaan toipunut. En ole tästä sodasta, ja sota ennenkin tietysti oikeastaan CGT oli ainoa tällainen liitto, joka oli just vallankumouksellisen syndikalistisen mallin mukana, johon kutsutaan kaikki mahdolliset tyypit ja joka on sitten yhdessä. Se on oikeastaan ensimmäinen ja viimeinen tällaisen vallankumouksellisen syndikalismin mallin mukana liitto, mikä on koskaan perustettu olemassa ja mitään sellaista ei ole koskaan sen jälkeen ollut. Mutta ensimmäinen maailmansota, se oli kuitenkin tällainen sota, jonka loppujen lopuksi lopetti tavalliset sotilaat. Sillä tavalla kielissä luokka maailmaskuun vaihteessa 1918 siellä niin kun Saksan laivasto oli tavallaan ottanut pataasodan aikana, mutta sitten oli painettava laivasto, niin pitäisi osallistua tähän, koska Saksan tilanne on taas tukalampi ja tukalampi. Laivasto päätti organisoida tällaisen jonkinlaisen kamikaze hyökkäyksen, joka oli täysin selvää, johon kootaan paljon erilaisia isoja sotalaivoja, mutta hyökitään asetelmassa, jossa periaatteessa jokainen laiva tulee uppoamaan. Sitä ei maatalous sitten enää hyväksynyt. Aloitti kapinan, joka sitten nopeasti levisi. Muutaman päivän aikana ympäri Saksaa perustettiin tällaisia työläisten ja sotilaiden neuvostoja alun perin kielissä ja ympäröivissä kaupungeissa, mutta tässä sitten huomaa, että alle viikossa nämä sotilaiden komiteat on siirtynyt joka puolella Saksaan. Ja käytännössä tämä kapinaliike lopetti sodan. Mikä sitten huomaatta, että Saksassa ei ollut mitään merkittävää järjestelmää työväenliikettä, joka olisi mobilisoinut tätä sotaa vastaan. Ja tämä spontaanin kapinaliike pystyi viikossa saamaan tämän militaristisen hallinnon ja sotakoneiston puolille tällaisen spontaanin isoorganisoitumisen avulla. Ja huolimatta, että tavallaan työväenliikkeen omat järjestöt, hyvin pientä vähemmistöä, hyvin pientä syndikalistista vähemmistöä lukuottamatta oli tämän sodan kannalla. Tässä oli tietysti vähän tällaisia traagikomisia, jotka
niin kuin kertoo siitä, että tämä spontaaninen liike ei aina ole ehkä niin vahva. Esimerkiksi muutama päivä tämän heti tämän kapinan alkamisen jälkeen Gustav Noski, joka oli hallituksen edustajana, Demari, joka oli hallituksen edustajana, tuli kiinni puhumaan näille valokumuksille matalouselle ja sitten, että nyt me ollaan tässä pitää keskustella ja hallituksilla nyt pitää neuvotella ja sitten nämä valokumukset matalouset valitsi tämän Gustav Nosken tämän työläiskomitean puheenjohtajaksi. Mikä sitten tietysti lopetti työläiskomitean suurin piirtein siihen, mutta se kun me siellä Kiilissä, mutta sitten muualla sen vaiheessa omalle levinnyt niin pahasti ja demarit ei saanut hommaa kontrolliin ja sota loppui siihen. Ja sitten on Saksan vallankumous, vai rajannut Venäjän vallankumouksen tämän luonnon ulkopuolelle, koska siihen syndikalismi ei liity mitenkään kauhean suoranaisesti, se oli toisenlaiset realiteetit, toisenlaiset jutut. Espanjan vallankumoustakin pitää käsitellä erikseen joku toinen kerta, ja, mutta tätä Saksan vallankumousta pitää ehkä käsitellä vähän enemmän. Tietysti kaikkialla sotakäyvissä maissa niin vasemmisto muuttui täysin. Kaikkialla niin kuin alun perin hyvin marginaaliset, sotaa vastustavat demarit on yhtäkkiä ihan yhtä suosittuja kuin sodan puolesta olleet demarit. Syndikalistien jäsenmäärä moninkertaisesti PAU, joka on ehkä ollut 20 000 jäsenä, niin on aika marginaalinen. Tämä Saksan niin syndikalistijärjestö, niin niillä oli yhtäkkiä 200 000 jäsentä Saksassa. Mutta ennen kaikkea tämä Saksan liike oli tämmöinen spontaani työläisten sotilaiden neuvostojen liike, jonka sitten Siivellä myös perustettiin kommunistipuolue, joka lähinnä yhdistyi alun perin näitä vastasyntynyttä Neuvostoliittoa tukevia ja sitten Zimmerwaldissa aikana sota vastaan kokoontuneita demareita. Ne nopeasti kommunistipuolue ajautui heti vajaa viikko, alle viikko perustamisen jälkeen konfliktin Berliinin esivallan kanssa. Siellä tapettiin Rosa Luxemburgia ja Karl Liebknecht johtaja, mutta sitten huolimatta tällainen huohunta jatko joka puolella oli Bayernissa sitten myös työläisneuvostot oikeastaan yritti ottaa haltuunsa kaiken vaan saman vuoden huhtikuussa. Työläisneuvostot, niillä ei oikeastaan ollut kauheasti mitään tällaista keskusjärjestöä, koska tosiaan nämä niin kuin demarien sekä ammattiliitot että puoluejärjestöt oli diskreditoituneet ja sitten jo demaripuolueet oli hajannut tällaiseen itsenäiseen demaripuolueen, joka oli suuren vastustajan itsellensä syytä kommunistipuolueelle, se oli kolme isoa puoluetta. Mutta organisaationa usein nämä työläisneuvostot oli pelkästään työpaikkoja ja tehdaskohta, sinne tuli tuhansittain, mutta ei ollut kauheasti mitään tällaista keskusorganisaatiota, joka sitten perustettiin vasta helmikuussa vuonna 2020 ja tämä AAUDN, eli se on niin kuin yleinen työväenliitto. Niin sen idea oli, että se ei oikeastaan ammattiliitto, vaan se on heidän niin kuin työläisneuvostojen tällainen yhteen konfederaatio. Sitten samassa vuoden maaliskuussa oikeistolaiset pyrkivät ensimmäistä kertaa vallankaappausta, niin tyrkiksi tuli myöhemmin esimerkiksi Hitler, myöhemmin pyrkivät samanlaista vallankaappausta, mutta sitten nämä työväenliitto keskisen muuten ruuhin alueella. Sitten nämä työläisneuvostot yritti enemmänkin, että okei, nyt me ollaan estetty tämä vallankaappaus, mutta me voidaan saman tien sitten ottaa valta omiin käsinsä, mutta se muutoskattiin 10 päivässä. Ja sitten saman vuoden kuukautta myöhemmin tämä kommunistipuolue pirstoutui. Siitä lähti pois porukat, jotka halusivat niin kuin enemmän järjestää tämän työläisneuvoston pohjalta, eikä osallistu tällaisiin parlamentaarisiin juttuihin. Ja sitten ne sitten saa jo sitä haltuunsa tai yleisen työväenliikön AAUDN, mutta sitten seuraavan vuonna sitten perustettiin kaikista radikaalimmat tyypit tästä työläisneuvostoista, niin perustettiin tällaisen työläisneuvoston yhtenäisyysjärjestön, jossa oli mukana esimerkiksi Otto Rylä. Ja nämä olivat oikeastaan niin kuin tällaisia demareita, Otto Rylä oli entinen kansanedustaja, joka ei ollut edes uskaltanut äänestää aikana sotalaisia vastaan, mutta sitten radikalisoitui sodan loppuvaiheessa ja näiden 19-20-vuotiaiden tapahtumien yhteydessä siinä määrin, että sitten perustetaan, että se kääntyi kaikki puolueita vastaan. Oli hyvin tiukkaa antibolsevikki myös, muun muassa kirjoitti sen vasta 30-vuotiaan sen kirjan, että taistelu fasismia vastaan, joka taistelu bolsevismia vastaan, joka on
vieläkin silloin tällä painetaan, mutta myös silloin tällä kirjeen vallankumous ja puolueasia. Eli mikä vallankumous, mikä puolue, mikä tällainen ammattijärjestö, joka koskaan järjestää vallankumousta, vallankumouksi pitää järjestää työläisten neuvostot, jotka ottaa haltuunsa työpaikan. Ja sitten desentralisoidusti ja jotka sitten yhdistyy ja tuhoudu luokan. Se ei enää kauheasti ero tästä Saksan anarkosyndikalistijärjestöjen linjasta, mutta ja tämä tosiaan tämä niin KAP, niin se on, sitä määritellään vasemmistokommunismiksi sen takia, että Lenin kirjoitti saman vuonna tavallisen kirjan vasemmistolaisuus vastentautuna kommunistista, joka on vähän haukkuu KAP-ideitä, mutta myös sen hirveän on erilaisia vallantumuksellisia syndikalisteja, ja ne sitten erotettiin Kominternista. Ja sitten tämä linjaus, sitten nämä radikaalimmat tyypit, jotka vastustivat kaikkia puolueita ja kaikkia tällaisia myös reformistisia ammattiliittoja niihin osallistumista, niistä sitten 30-luvulla syntyi tällainen suuntaus, jota Saksassa kutsutaan räädikommunisti, joka on käännään raatikommunisti. Käytännössä se tarkoittaa neuvostokommunismia, mutta jos sanoo neuvostokommunismi, sitten tulee heti assosiaatio. Assosiaatio Neuvostoliitto, eli sen takia muus. Mielestäni hyvä suomenkielinen sana on raatikommunismi, ruotsiksi ruotikommunismi. Englanniksi on kaussukommunismi, mutta niin kunnanvaltuuksen kommunismi kuulostaa sitä tosi ongelta ja myös ajatuksia harmaa. Mutta no, tässä oli sitten monenlaisia tämä AUD ja tämän AUD-en historia, niillä oli erilaisia myös hajannuksia ja jäljennyhdistämisiä, mutta periaatteessa koko 20-luku oli jatkuvaa alamäkeä ja 30-luku myös. Muutamia tällaisia ryhmiä selvitin jopa Hitlerin ajan läpi. Ja jonka lopuksi nyt sitten vasta Itä-Saksassa KGB-raimassa näytä tulla, mutta suurin osa sen toimintaan on ollut aika marginaalista 20-30-luvulla. Hyvin nopeasti näiden jäsenmäärä on lähtenyt laskuun. Ja ihmiset tämmöinen takaisin sosiaalidemokraattipuolueeseen, mutta koko tämä Saksan kuvio ja oikeisto on ensimmäiseksi oikeisto nousee, fasismin nousee, siihen myös liittyy pettyminen näihin vallankumouksen tapahtumiin, niin kun näkö oli erilaisia tasanousuja eri puolella, mutta ei missään vaiheessa ollut mitään yhtenäistä tasoa. Oli paljon erilaisia, hyvinkin väkivaltaisia lakkoja, myös esimerkiksi nämä kaikki kommunistit sekä vasemmistokommunistit että valtavirtakommunistit, ne yritti sabotoida asekuljetuksia, kun Saksa tuli Puolaa Neuvostoliittoa vastaan ja siinä oli paljon erilaisia iskuja sabotaasia. Ennen vuosien aikana niin tuhansia työläisiä kuoli erilaisissa aseellisissa selkauksissa, eli kaikki nämä 3-8 vuodesta 18 ne ovat oikeastaan sellaista jatkuvaa niin sisällissotaa Saksassa. Ja nämä järjestöt ja työväenjärjestöt teki paljon pommi-iskuja, erilaisia iskuja, mutta varmasti monet ihmiset, jotka olivat tässä kuviossa mukana, että vaikka periaatteessa näin ikään kuin nyt sanotaan aatteelliset ja ideologiset tietysti säilytti tätä. Ja säilytti näissä pienissä ryhmissä vielä 20-30-luvulla ja tietysti monet pakeni ulkomaille, kun hiljaa sai valtaa, mutta varmasti osa ihmisistä siirtyi niin äärivasemmalta äärioikeille, koska tämä vuoden 18-21 vallankumous ei onnistunut ja sitten ihmiset halusi etsiä jotain muuta. Tosiaan tästä eteenpäin oikeasti jatkuvasti maissa Saksassa. Eli päästään näihin vallankumouksellisen syndikalistisen ongelmiin, joka perustuu vähän tähän, paljon tähän just tähän Saksan kokemukseen, miten Saksassa tämä vallankumousliike oli todella hyvin erilainen. Tietysti on vaikea paha verrata niin Ranska, joka oli vallankumouksellisen syndikalistimaa, ja Saksa, joka oli sosiaalidemokraatia. Tämä maa, koska lähtötilanne oli erilainen, mutta osittain ongelmat samanlaisia. Ja tietysti tämä kaikkialla muuallakin niin maissa, missä oli vallankumouksia syndikalistia, kaikki katsoi CGT. CGT oli kaikkien tällainen esikuva siinä vaiheessa, kun näitä vallankumouksia syndikalistisiin liittyen perustettiin. Ja totta kai kaikille oli selkeitä, kuinka surkeasti CGT oli epäonnistunut ensimmäisen maailmansodan aikana, kuinka oli pakko alkaa tekemään jotain muuta toisella tavalla. Ei ihan kaikille, mutta suurimmalla osalla. Esimerkiksi, jos on liitto, joka ainoastaan oikeastaan taloudellista toimintaa, niin mikä sitten on poliittista? Mistä pitää päästä eroon? Voiko se olla antimilitarismi?
tietysti jos liikuttiin puhua militarismista, niin totta kai sitten tulee sotea ja myös maailmansotea. Ja miljoona tietysti kuolee. Samalla siis siirtomaiden asema, poliittisten vankien asema, myös Neuvostoliiton kysymys, naisten asema, ympäristön kysymys. Onko nämä niin asioita, joista vallankumoukselliset syndikalistit ei voi puhua sen takia, että pitää olla yhtenäinen työväenliike. Sitten toinen juttu, että mitä tähän nyt, mitä me ollaan valtamuksen syndikalistina riittää, mutta me halutaan, että kaikki liittyy näihin. Eli nyt, että mitä sitten me verotaan jäseniä, verotaan lisää jäseniä, ja sitten yhtäkkiä kaikki jäsenet ovat vallankumouksessa, missä tullaan jaksa. Niin voisi kuvitella, että homma menee ihan toisinpäin. Mitä enemmän sä väärää jengiä, niin sitä enemmän sulla on sitten epäpoliittista demarijengiä siellä. Siinä ei niin kuin ole kahdesta mitään logiikkaa. Voitko sä sanoa tätä siis? Onko tämä sun tekemä kaavien? Tämä on siis keskustelu, mikä syntyi Saksan ensimmäisen maailmansodan tällä CGT-feilauksen perusteella, mitä käytiin kaikissa maissa. Mutta ennen kaikkea Saksassa, mutta myös muissa maissa. Sitten kolmas ongelma. Perustetaan ammattiliitto, sitten vaaditaan lisää riksaa. Ja sitten yhtäkkiä jotain kautta valitaan tarpeeksi sisäliksoja, niin päädytään yleisvankoon ja vaalankumoukseen. Siinäkään ei ole mitään selvää logiikkaa, niin kun puuttuu tällainen niin kun tietty yksi tai kaksi askelta välissä, mutta me ollaan tämä vaalankumouksen sinikallisen teoria, joka muotoiltiin Ranskassa vuonna 1906, se ei niin selitä tätä siirtymää. Ja sitten mä kehittäisin graafin, joka selittää, että mikä on vallankumouksellisen syndikalismin teoria ja radikalismin ero. Täällä on vallankumous, on tuo sininen viiva. Se tulee sitten, kun on tarpeeksi tällaista työläistä kapinaa. Muut määrät osataan, että kuinka paljon ihmisiä osallistuu vallankumouksellisen liikkeeseen. Niin heidän viivassa on vallankumouksellisen syndikalismin teoria sun liitto. Se arvaat siihen lisää jäseniä. Ja sitten pikkuhiljaa se sitten lähestyy se vallankumous, kun sun on tarpeeksi jäsenen sun liitossa. Sitten toinen on radikommunismin teoria, että ihmiset ei välttämättä liity tällaiseen toimintaan, mutta sitten aina silloin täällä tulee joku kriisi. Esimerkiksi joku sota, joka viskeli toi systeemiä, tai joku vakko tai joku poliittinen sortajuttu. Mutta täytyy tsekkaa välillä, että onko se vielä tässä vähän. Kyllä se on se. Meni äsken lukkoa esimerkiksi. Ei, mutta siis se on... Pitää tsekkaa sitä ja näin, että se on. Sitten tulee tällaisia vähän välillä enemmän tykyä, mutta sitten on myös tällaisia alapohjia, pitkiä vaiheita ja vaan hyvin harvaa ihmistä kiinnostaa tämä sitten nuorta. Tässä näkyy, että kuvaako tämä niinku sitä, miten he itse koki, että heidän tämä niinku liikenne toimii vai sitä, miten todellisuus toimii? Tämä on teoria. Teoria siihen, miten vallankumous saavutetaan. Missä vaiheessa ei yksikään vallankumouksellinen syndikalistinen liitto eikä myöskään vallankumouksellisen järjestö ole tehnyt vallankumousta. Eli tämä, jos tämä suunnittelee täältä eteenpäin, niin ei ole historiallista evidenssiä. Evidenssiä jossain täällä, mutta jos katsoo esimerkiksi mitä Saksassa kaikki tapahtui, niin ei siellä ollut mikään tällaista järjestöä, joka maailmansodan aikana kasvoi pikkuhiljaa tai vastaan. Siellä työväenjärjestö teki kaikensa, että ihmiset ei vakkoilisi ja sotisi Saksan vihollisia vastaan. Mutta sitten yhtäkkiä tuli jo tällainen piikki räjähdys ja sitten se melkein niin kun teki se vallankumouksen, mutta ei täysin. Sikäli tämä Saksan kokemus puhuu tätä vallankumouksellista syndikalistista malli vastaan. Ja myös niin kun samanlainen kritiikki on ominaista sit monille anarkisteille myös. 23-luvulla aika tietysti se kaikista konkreettisemmin on selitetty näiden vasemmistokommunismin ja raatikommunismin pyöräässä. Eli mitä Ranskan CGT:lle kävi? Esimerkiksi Ranskan jälkeen yhtäkkiä tietysti näiden toisaalta sodan vastustajien ja toisaalta Neuvostoliittoa tukevia oli yhä enemmän yhtäkkiä näytti siltä, että ne olisi saavuttaisikin enemmistö tässä CGT:ssä. Niin sitten demarittiin aikaa silleen, että ne potkii leninistit pois, ja sinne perustettiin toinen CGT-ammattiliitto, jolloin sitten päätyi suurin osa näistä perinteisistä syndikalistista ja myös anarkisteista. Sieltä sitten tuli kova vääntö, että ollaanko nyt täällä enempi leninistä, että oltaanko sitten kommunistipuolueita vai pitääkö se vanhalla linjalla. Ja sitten päätettiin niin, että
vallankumoukselliset syndikalistit, ne päätyvät anarkistit olivat puristeet ja liittoutuivat anarkistien kanssa putkin ja helvettiin siellä. Ja sitten perustettiin kolmas CGT. CGT uusi uutuuden unitier, tai on sellaista niin yhtenäisyys. Eli pitkästi nimi käännetty yleinen työn konfederaation yhtenäisyys. Ja työn yhtenäinen yleisen työn konfederaatio. Ja sitten anarkistit sitten perustivat anarkistit nimessä järjestelyissä sosiaalivallankumouksellisiksi. Se nimi on yleinen työn konfederaatio sosiaalivallankumouksellinen. Eli sekin periaatteessa niin kuin nimensä puolessa sillä ei ollut mitään anarkismia. Osittain se halusi niin palata tähän vuoden 1906, kun aina tuollaan vallankumouksellisia syndikalismia, mutta nyt tullaan niin vallankumouksellisia syndikalismia, että tässä otetaan siihen nimeenkin. Mutta kuitenkin syndikalisteja eikä anarkisteja. Mutta käytännössä tämä teoria ja malli erosi, koska ne otti position, että ei pidä olla pelkästään neutraalisuutta tässä poliittisiin puolueisiin, niin poliittisiin puolueille pitää vastustaa. Ja tietysti, jos se niin kuin halutaan ammattiliittoon vastustaa poliittisia puolueita, niin aina oikeastaan tavallaan mikä jää jäljelle ranskalaisessa kontekstissa anarkisti. Koska Ranskassa ei ollut kauheasti, ne oli se tietysti varmaan kommunisteja, jotka vastusti poliittisia puolueita, mutta ne on kaikkialla aina näitä marginaalisia. Periaatteessa nyt, jotka niin kuin haluaa tehdä työväen, olla tuossa työväenliikettä, mutta vastustaa puolueita, ne on anarkisteja. Ja silleen on ainakin kaikissa näissä välipäivän maissa aina ollut. Ja sitten tuli sen takia aika pieni ja marginaalinen. Ja osittain myös sen takia, että tavallaan tämä momentti oli mennyt ohi. Että koko sen ajan niin kuin ensimmäisen maailmansodan jälkeen, kun iso nostisuuntaan, se oli väännetty ja ollut samassa järjestössä käyty valtataistelua toisaalta perinteisten valtakunnallisten syndikalistien ja toisaalta leninistien päälle, kuka se näin hallitsee. Sitten loppujen sanoikin, että pois ja niiden piti perustaa kaikki nollasta. Eikä siitä tullut koskaan oikeastaan mitään. Nämä muut järjestöt yhdistyivät keskenään. Kolmikulla, minkä jälkeen anarkistit oli tietysti vielä marginaalisempia. Sillä huolimatta, että tosiaan mä en ehkä sitten nyt tarpeeksi puhunut, mutta koko tämä CGT:n malli oli alun perin 1900-luvun alussa anarkistien luoma Pelutie, joka oli CGT:n puheenjohtaja pitkän aikaa. 1900-luvun ekalla vuosikymmenellä oli anarkisti ja se niin osin muotoili tämä. Koko tämä konsepti, että tehdään tämmöinen työväenjärjestö, joka on eri poliittinen, mutta se on valkomassa, se oli ei pelkästään anarkistien keksi, vaan kaikki muutakin tyyppejä siellä messissä, mutta paljon niin kuin anarkistien idea. Mutta Ranskassa sitten sit feilasi täysin, koska loppujen lopuksi yhteisessä järjestössä oli kaikki muutakin anarkistit. Tosin oli jonkin verran anarkista, ja aina oli yksittäisiä anarkisteja, jotka halusivat liittyä tähän isoihin liittoihin ja sitä vikata siellä, mutta tässä vaiheessa suurin osa anarkistista oli otettu se pois. Sitten tosiaan vähän hirveleitä läpi. Mä olisin kysynyt vaikka, kuinka paljon sä luulet, että tuossa on tavallaan taustalla sitä, että niiden puolueiden luonne, niin kuin niiden tavallaan toimintaa ja se koko luonne on muuttunut tuossa ajassa, mutta että se on ollut alussa se niiden. Ylipäänsä on tarvinnut ottaa kantaa, missä on vaikuttaa tässä sataa. Olisiko kyllähän on niin kuin, tai siis, että on niin kuin, kaikkein niin kuin, tosi älyöisyttöjä, mutta syndikalistin tai valmennuksen syndikalistin liitto oli se niin kuin ilman muuta suurin. Ja sitten johtui kyllä ilman muuta siitä, että Ranskassa tämä puoluejärjestelmä kehittyi myöhemmin. Ehkä olisi tämä vaalitaalasta, mutta tietysti suunnassa osassa maassa oli tällainen. Varmaan melkein kaikissa maissa itse asiassa ennen ensimmäistä maailmansota oli systeemi, että oli tämä enemmistö vaalitapa. Että oli pieniä vaalitapa, joista listallettiin yksi edustaja, mikä tuki siitä, että puolueet ei ollut kansanedustajilla niin kauhean tärkeitä. Niin on tärkeitä, että pidin omassa alueella, joka saattoi olla niin pari kvartteli jossain kaupungissa, niin tunsi jengiin ja oli tunnettuja ja sitten teki sitä. Mutta, ja sen takia Ranskassa puolueen järjestö, mutta tosiaan kehittyi oikeastaan vasta 1990-luvun alussa. Jos lukee Ranskan historiakirjoja, niin siellä puhutaan kyllä, että oli niin kuin Jakobinien puolue ja oli muun puolue, mutta oli tosi löyhiä yhteenliittymä. Niillä ei ollut välttämättä mitään sääntöjä, ei ollut rahoja, ei ollut toimistoja, niin ei ollut niin kuin vaalityön puolesta mitään niin tärkeää. Ja se on niin nykyaikainen puoluesysteemi, jossa niin esimerkiksi parlamentissa, kun parlamenttiryhmä, niin se
tosiaan kehittyi vasta 1900-luvun alkuvuosina ja tämmöiset junnettiin sosiaalista puolet yhdisty, niin ne oli oikeastaan sikäli myöhässä, että tämä CGT oli syntynyt sitä ennen, ja sitä käännöllisesti oli saanut niin vahva jalansia siellä. Että se oli varmasti niin osittain, jos me ollaan tämän niin arvaliitta juttu. Ja kyllä nykyään kerran askasta niin usein puolueet hajoavat yhdistyä sillä, että se ei edelleenkään ole puoluejärjestö. Puoluejärjestö on lähes yhtä vahva kuin niissä maissa, missä on listavaalisysteemi, niin kuin se oli se Ruotsissa ja Saksassa. Se on vähän niin kuin sen takia se puolue tuli sitten aikaisemmin liikkeelle. No, IVV:tä tässä on kauheasti käsitelty, koska Yhdysvalloissa nämä kuviot oli aika erilaisia kuin Euroopassa, meni omalla liikassa mukaan. Joka tapauksessa perustettiin 1905, se oli paljon erilaisia tyyppejä, jotka olivat lähinnä yhdessä se, että ne olisivat olla radikaaleja, joka on anarkisteja ja vähemmistö oikeastaan osittain. IVV niin anarkistit alkuvaiheessa tai vastaan pysytteli IVV:n ulkopuolella, koska niillä oli omat verkostot ja kuvioita. Esimerkiksi sellaista toimittajana Goldman ei koskaan liittynyt siihen. Että osittain niihin tyyppeihin, jotka perustaisivat, niin ne saattavat olla maltillisempia, mutta kuitenkin idealisoitetaan niin kaikkien yhteinen liitto. Industrial tarkoittaa se, että se on sektorikohtainen, koska Yhdysvalloissa ammattijärjestöt oli alun perin ammattikuntapohjaisia, minkä tarkoitti sitä, että sama juttu kuin Suomessa lukee, että saman työpaikan saa olla kolme eri liittoa. Mutta tässä idea industrial tarkoittaa sitä, että yhden työpaikalla on yksi liitto, riippumatta siitä, mitä tehtäviä ihmiset puhuvat. Se oli niin kuin alkuperäinen pointti, mutta myös IVV kannatti esimerkiksi suoraa toimintaa alusta asti. Meillä on paljon erilaisia lakkoja ja kampanjoja IVV, koska jäsenmäärä se oli osittain aika epämuodollinen, sen takia myös siihen se perustuu osittain tällaista niin kiertelinen työläistä, eli puhujien toimintaa, ne menee nimi paikoille, saattaa oikeusolla jossain lakon. Lakossa saattaa olla muutamia IVV:n aktivisteja järjestämässä sitä. Mutta sitten se oli tavallaan IVV:n niin lakko. Ja sitä, että kuinka tarkkaan jäsenmääräkään ei niin kauhean tarkasti tiedetä ennen 20-lukua. Se oli osittain epämuodollinen verkosto. Usein on tällaisessa syndikalistisessa sanakossa, mikä oli historian kirjoituksessa, puhutaan ehkä sen takia, että vastustivat maailmansotaan. Yhdysvallat liittyi maailmansotaan 1917 ja sitten pari vuotta myöhemmin murskattiin, mutta ei oikeastaan vastaa todellisuutta, koska todellisuudessa IVV:n jäsen kasvoi jo 20-luvun alussa. Ja tosiaan oli iso repressio, erityisesti IVV:ssä oli myös paljon ei-kansalaisia, jotka ei vastikään tullut Yhdysvaltoihin, niitä paljon karkotettiin. Mutta myöskin Yhdysvaltojen kansalaisia, Venäjän vallankumouksen jälkeen pystyttiin laivaan ja lähdettiin Neuvostoliittoon. Neuvostoliittoon oli tosiaan yli 1000 erilaisista vasemmista aktiiviivaa laivattiin Neuvostoliittoon. Mutta todellisuudessa joo, IVV:n jäsenmäärä kasvoi 20-luvun alussa, mutta se mikä niin tuhosi täältä oli erilaisia syitä, oli paljon sisäisiä liitoja. Myös Venäjän vallankumous saavutti paljon tukea Yhdysvalloissa, perustettiin kommunistipuolue, joka sitten monille oli paljon kiinnostavampaa kuin tämä IVV. Ja sitten myös kommunistipuolue ja erilaiset muut tällaiset erilaiset kommunistipuolueet, jotka roskalaisille, niin myös mielellään soluttautui IVV. Ja teki siitä sitten jollain paikkakunnilla pelkästään niiden oman käsikässään. Penimillään jäsenmäärä on 50-luvulla, koska silloin oli jo 40-luvulla ja 50-luvulla Yhdysvalloissa asetettiin paljon tällaisia kommunistilaakeja, jotka tarkoitus oli tuhota. Oli iso tämmöinen niin kuin Red Scare kommunismassa, niin hissyhysteria pyrittiin tuhomaan. Kommunistiliike esimerkiksi, kun alettiin rakentaa kunnallisia asuntoja, ensimmäistä kertaa sosiaalista asuntotuotantoa, jotka on laissa määrätty, että he eivät antaa kommunisteille. Ja IVV myös usein listattiin näiden kommunistijärjestöjen mukaan, eli jos olet IVV-jäsen, niin esimerkiksi pystyt saamaan kunnollista kämppää, mikä on tietysti kova juttu. On paljon kaikki erilaisia muitakin juttuja.
Mutta pikkuhiljaa 60-luvulta asti ikinä jäsenmäärä on kasvanut ja oli edelläkään kovin suuri, ehkä kun tällä hetkellä olisi satoinen netistäviä tai 3-4 000, mikä tekee sitä aika pienen. Mutta toisin kuin moni muu, syndikalistinen järjestys, missä on pikkuhiljaa kasvanut, mutta IRV oli myös aina tällainen vähemmistöliitto. Toisin kuin CGT, se ei ole koskaan missään. Niillä on poilla yksittäisiä työpaikkoja, Yhdysvallan jälkeen samanlainen systeemi, jossa haluat tehdä työehtosopimuksen työntäjän kanssa ja haluttiin viitolle neuvostolvallisuus, mitä tarkoittaa vaalit. Meidän vaalien järjestelmä on tehty todella vaikeaksi, siinä on kestää monta vuotta. Ei tuossa voi laillisesti järjestää näin, mutta silloin tällä IVV voittaa näitä vaaleja, mutta tietysti päivässä vuodessa työnantaja ehtii sabotoida niitä niin kauan. Mutta nyt on niin sillä eri paikoilla on muutamia tovin määräytymistä Starbucks, muistaakseni nykissä. Olen liittoja, mutta se on no, aika marginaalista. Ja se ei ole koskaan tosiaan ollut enemmistöliitto missään. Sitten miten Ruotsin SAS kävi? SAS on oikeastaan ainoa, IVV ja SAS on ainoa nämä alkuperäisen syndikaalikolantumuksen, sen syndikaalismin mallin mukaiset liitot, jotka on olemassa, eli ne on tällaisia niin kuin historiallisia reliikkejä. SAS ei ole koskaan, toisin kuin kaikki muun syndikaalisessa järjestelmässä, se ei ole koskaan niin kauheasti vaivannut puolueiden soluttautuminen ja puolueiden välinen taistelu sen takia, että se on ollut aina niin pieni järjestelmä, että siellä on kauheasti kiinnostunut puolueita. Käyttäviä sen kommunistiset demarit on mieluummin valunut Ruotsin isossa keskusjärjestössä Edelossa. Mutta iso on SAS on aina ollut korporatistinen järjestelmä, että on esimerkiksi kun valtio alkoi sponsoroimaan Ruotsissa 40-50-luvulla työttömyyskassan eläkekassan, jota nämä ammattiliitot piti, niin tietysti oli todella vaikea SSN oman työttömyyskassan eläkekassan kilpailla demarin liittyen työttömyyskassan eläkekassan kanssa. Ja tosiaan pitkään SSN menetti kohdansa tämän jäsenen, varmaan isoimmillaan SSN on ollut vähän yli 30 000 jäsentä, ehkä joiden mukaan 50 000, mutta sitten ne, kun tyypit ei saanut johtamisrahaa läheskään yhtä paljon tai eläkettä, niin totta kai hirveän määrä ihmisiä lähti loppaluksessa, se oli pakko hyväksyä tämä systeemi, mikä sitten johti liittoihin muiden syndikalistien kanssa. Mutta myös Espanjan vallankumouksen kokemus siellä leninistien selkään puutostaminen ja myös esimerkiksi talvisota johti siihen, että tässä asiassa tuli hyvin neuvostovastainen. Niin oikeastaan niin neuvostovastainen, että se on melkein oikealla. Ja esimerkiksi 60-luvulla ei ollut alun alkaen kovinkaan kiinnostunut vastustamaan Vietnamin sotaa, koska oltiin sitä mieltä, että Vietnamin on yrittäessä parempi kuin jengi, minkä tietysti jonkun näkökulma, joka voi pitää paikansa, mutta tietysti niin opiskelija-aktivistit ja tällaiset uusvasemmistolaiset ei sen takia kauheasti pitämässä, että se lähentyminen on tullut oikeastaan vasta 80-luvulla. Mutta tosiaan, ja SSS:ssä, niin jos lukee niiden tämän hetkisen peruskirjan, niin siellä oli vallantumassa omana kertakaan. Ja SAS puhui itse asiassa, että se on syndikalismi. Käytännössä niin historiallisesti se tarkoittaa vallantumouksellista syndikalismia, mutta vallantumouksellista ei puhuta. Eli SAS on todella niin kuin maantillinen järjestelmä. Niin. Sille, tuossa SAS on missä se syndikalistinen käytännössä tarkoittaa kaikkea sitä sektorimallia tai semmoista. Tai sille, että se ei ole siinä, tai ei se ole ihan silleen edes IVV:n verkko, vaan se on kuitenkin ero siitä tavallaan ammattikunnan pohjaisemmasta mallista. No siis joo, sillä tarkoittaneen verkosta, mutta siis SAS:n pohja on enemmänkin se maalitettu raskana CGT, joka pohjalla on uusittu avain, mitä tosi Ruotsissa ei sinä saa olla, mutta siis SAS:ssa jokainen paikallisjärjestelmä täysin autonomia. Jokaisessa lännessä on oma järjestö, joka on täysin autonominen, mikä on myös silloin tällä johtamöitä, on eläminen ollut itsekseen SSN ulkopuolella. Mutta tosiaan SSN on hyvin aika pitkä, sikäli kun Ruotsin realiteetissa on mikään mahdollista, että alkuperäisen CGT kopioon, ja se edustaa tällaista kaikista ortodoksiallisinta vallankumouksellista syndikalismia, joka on kumminkin huomattavasti demarisoitunut sikäli, että siellä ei niin kauheasti vallankumouksista puhuta, eikä suorasta toiminnastakaan välttämättä muuta kuin esimerkiksi lakkoilu, mutta sabotaasia ja pommi-iskuja ja kauheasti kuvioita. Ja tosiaan toisin kuin IVV, niin niiden SAS-jäsenmäärä on jatkuvasti laskenut myös viimeisten 20 vuoden aikana. Vielä 20 vuotta sitten oli suunnilleen 10 000 jäsenmäärä, 5 000 jäsenmäärä.
mikä myös selittää sen, että minkä takia tämä niin kuin valmuus ja se syntikallisen yksi isoimmista ongelmista, eli poliittisten puolueiden intressi, niin on sitä vahingoittanut, koska noin pienen järjestöön ei välttämättä kiinnosta. Silläkin toisaalta SSL on monissa ulkoparlamentaarisissa siis jutuissa niin selvästi Ruotsin ison toimia. Esimerkiksi Göteborgin mielenosoituksessa vuonna 2001, niin SSL oli ylivoimaisesti suurimmat blokit. Että se on ulkoparlamentaarisesti täysin katujutussa edelleen merkittävä toimia. Sitten pari sanaa tästä Työväenliitosta. Anas Arakossa pitäisi mut käymässä vallankumouksellinen suhteellisen kansainvälinen järjestö. Tämä perustettiin vuonna 2022 ja vasta ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Sitä yritettiin perustaa jo ensimmäistä maailmansodaa, mutta silloin tämä CGT ylivoimaisesti suurin, kaunein ja merkittävin. Liitto vastusti, CGT vastusti sen takia, että CGT oli osana tässä demareen kansainvälisessä työväenjärjestössä, josta oli puhe jo aikaisemmin. Sen takia, että se CGT:n ideologia oli, että kaikki työläiset pitää olla yhdessä. Ja sen takia, että minä jälkeen perustan tällaisen vähemmistön, pienen vähemmistön syndikalistisen järjestön oma internationaaleja, vaan pitää perustaa kaikkien työväenjärjestön internationaaleja. Sitten huolimatta, että CGT oli jatkuvasti kahnauksia tässä demariliikossa, niin itse asiassa boikotoi jopa monia tämän kansallisen työväenjärjestön, oliko se ICT, osin oli tuolla aikaisemmin, niin oli International Trade Union Federation, niiden moni kokouksiakin, koska CGT ehdotukset rahoitti suoraan osaksi, mitä se ehdotti. Mutta sitten huolimatta sekin oli sitä näytä, että ei mitään tällaista mitallista järjestöä tarve. Ja tuli toisin ajatuksia oikeastaan anarkistit CGT:ssä vasta sitä myötä, kun niitä 20-luvulla putkittiin sen tulos. 2022 myös perustettiin kaikkien näiden Saksan ja Italian kapinan liikkeiden jälkeen myös siksi, että oli pitkä tällaista säätämistä ja liittynyt tähän komiteoinnin työväenjärjestöön punaiseen työläisten internationaaleja, joka perustettiin Neuvostoliitossa, mutta sitten osa näistä vallankumouksista ja syndikalisteista oli hyvin aikaisessa vaiheessa jo sitä mieltä, että näistä myynnillisistä tulosta on jo paskaa, ne vaan ampuneet kaikki, mutta sitten osaille muuta vuotta tällaisia toivoja ja sitten taas 3 vuoden jahkailu tai 4 vuoden jahkailu jälkeen tämä perustettiin. Ja koko järjestyksessä tosiaan tässä vaiheessa uusi oli suurin, niin kuin se oli toiseksi suurin ennen maailmansotaa. CNT olisi ollut vielä isompi, mutta liittyvästi Espanjan CNT on liittyvästi seuraavana vuonna, koska Espanjan viranomaiset ei päästä nyt perustamiskokoukseen. Sitten Fora, Portugali, CGT. Ja sitten tässä vaiheessa vielä Saksan haudu oli noin 3-4 järjestöä, jotka oli yli 100 000. Ja SMS:ssä uusissa oli ehkä promuun tuossa vaiheessa, mutta tosiaan saman verran fasistissa sai Italias vallan ja siihen sitten loppui oikeastaan uusintaina. Ja sitten oli pienempi, oli Faudi ja sitten Raskas oli väliaikaisia verkostoja, ei ollut vielä perustettu oma järjestelmä, mutta oli putkittu jengi pois CGT:stä. Ja sitten Ruotsin SSH, niin nämä olivat paljon pienempiä, muutamia 10 000 tyyppejä. Siihen aikaan Chilessä oli IVV, joka oli periaatteessa samalla peruskirjassa kuin Lenkien IVV. Monissa muissakin maissa oli IVV-järjestö, esimerkiksi Australiassa. Uudessa-Elannissa, mutta Chilessä oli usein merkittävä, ja se liittyi. Mutta sen tämä Jenkkien IVV ei liittynyt, ja osittain syy oli tämmöinen perus, mitä nyt sanoisi, ne kun se toki, että me ollaan kansallinen järjestö, niin ei pidä liittyä muihin kansainvälisiin järjestöihin, mutta myös pitkään taas, että jakkaria palauteltiin, ja sitten 30-luvulla myös päädyttiin siihen, että tämä aite on liian uskonnonvastainen, mikä ei oikeasti tehnyt paikkaansa, niin ei ollut niin meidän peruskirjassa mitään uskonnonvastaisesti läpää, mutta myös esimerkiksi kaikki nämä katolisten maiden järjestö tietysti vihaiskirkko oli kaiken, mikä sitten Jenkeissä ei mennyt jakeluun, koska Jenkeissä tietysti kirkon osa on erilainen, se oli yksi syystä, mutta ehkä merkittävämpi oli se, että tosiaan vuonna 36 suurimmassa osassa näissä järjestöistä ei ollut myöskään enää mitään jäljellä. Et suurin osa kaikki Argentiina, Portugali, Saksa, Chile järjestöt, ne olivat erilaiset sotilaisdiktatorit tuhos. Ja sellaisenaan se säilyi isoin ostaa SAC, mutta se sitten erosi 50-luvulla, kun joutui riitoihin näiden erilaisten valtioyhtiöiden kanssa.
toisen maailmansodan jälkeen niin monet näistä 30-luvun tuhotusten järjestöistä perustettiin uudestaan, jotkut niissä ihan hyvä nauko, mutta sitten erilaiset sisäiset riidat tuhosivat. Espanjassa oikeastaan oli paras, mutta vasta 70-luvulla Frankon kumoutumisen jälkeen perustettiin uudestaan, siinä oli välillä aika iso sijainteen, mutta sitten näissä latinalaisissa maissa on sellainen systeemi, että työpaikoilla on, siellä on niin useita eri poliittisia liittyjä, työpaikoilla järjestetään vaalit, jotka se edustaa. Ja se tietysti niin kuin alun perin näiden anarkistien mielestä, niin tämä oli ihan samanlaiset paskavaalit, mitä tahansa muutkin vaalit, eli niihin pitää osallistua. Mutta sitten jotkut päätyi siihen, että jos ei osallistuta näihin vaaleihin, meillä ei mitään sananvaltaa yhtään mihinkään työpaikoilla, ja sitten osataan osallistua. Niin kuin johti monta vuosikymmentä kestäneihin liittoihin, jotka loppujen lopuksi on hajottanut nämä kaikki liitot. Mutta sitten taas on näihin vaaleihin osallistuvia järjestöjä, jotka on periaatteessa historiallisesti syndikaatisteja, mutta vetäytyy vähän kauemmin, niitä on vielä olemassa. Ja aika loppujen lopuksi sitten vuonna 1996 lisäsi vapaa kommunismin, eli libertaarin kommunismin ohjelmaan, niin sitä ei enää oikeastaan ennen vuotta 96 melkein niin about 70 vuoden ääni AIT yritti niin muodollisesti olla vielä vallankumouksellinen syndikalistinen järjestö, missä missä niin ollut mitään anarkismia. Mitään, eikä se ole edelläkään anarkismia peruskirjassa, mutta libertaarin kommunismi ja anarkismi on oikeastaan ihan sama asia. Mutta sitten 70 vuoden jälkeen se päätettiin tapahtumaan. Eli kun mistä oli enää 50 vuotta pitänyt se anarkista enää kuulosta, niin ollaan sitten tällaisia. Mutta sitä ennen tietysti piti puhdistaa paljon jengiä. Mä oon 90 prosenttia kaikista tyypäistä. Olisi kysymys sitten sen jälkeen sitä puhuttiin. Mä käsitän asioita vielä. Okei, mutta useissa mä aikaisin kysyin paista. Kirveen usein liikkuissa on kolmassa sen jälkeen ja toisessa kolmassa. Joo, mä tunnen elikkä, jos tätä koulutuvun keskustelua, 20-luvun koulutuvun syndikalismin kritiikkiä ja kaikkia, mitä tähän asti on tullut, niin yhteenvetoa, niin on minun kaksi kysymystä, joihin vastaus nyt määrittelee tällaisen nelikentän, missä mennään. Yksi kysymys, tarvitaanko taloudellinen järjestö, joka siis kampanjaa on paljon paljon työpaikoilla. Tarvitaanko poliittinen järjestö, joka sitten edustaa kaikkien muuta ja mahdollisesti tuhoaa valtio ja kapitalismi ja tämä oli se, mikä me käsiteltiin ihan esimerkiksi. Se, mitä järjestää, pelkkää pommia ja tikaria. Se on anarko-individualistinen linja edelleen elinvoimaa. Tämä me ollaan käsitelty pääasiin tähän mennessä. Kyllä tarvitaan taloudellinen järjestö, ei tarvita poliittista järjestöä. Kaikki työläiset saman järjestöön, ei mitään väliä, mutta se leninisti tai stalinisti. Siellä on alkuperäinen CGT, mutta myös IVR ja SAK. Mutta sitten voikin käydä niin, että yhtäkkiä se ei niinku riitä. Esimerkiksi jos kaikki leninistit ja demarit potkii sut helvettiin, niin silloin sun pitää olla poliittisempi ja vastustaa poliittisesti. Jos sä oot ammattiliitto, joka vastustaa poliittisia puolueita, niin se on jo selvä poliittinen positio. Ja silloin me siirrytään täältä tänne näin. Ja se ei ole enää sillä niin kuin pelkästään taloudellinen järjestö, vaan poliittinen järjestö siitä huolimatta, että se on ammattiliitto. Ja se on sitten niin raasta CGT lopulta päättänyt. Tätä CGT-S. Eli muuta me käsitellään myöhemmin. Eli edelleen sama kaavio, mutta huomataan, että oikeastaan CGT-S on valinnut täällä tänne alueelle. Ollaan edelleen syndikalisteja, mutta työtään tämä alkuperäinen vallankumouksen syndikalistinen malli. Toinen ratkaisuvaihtoehto on se, mitä tehtiin CNT:ssä. CNT perustettiin 1910, ekavirallinen tekijä oli julisti yleislakoon. Monta ihmistä oli isoja provokoita, paljon jengiä kuoli, se kiellettiin saman tien. Mutta sitten taas silloin täällä oli enää estämässä vallankaappauksia, erilaisia henkilöintiä ja jotkut vallanpitäjät sitten aina välillä laillistamisen. Mutta Espanjassa oli CNT lisäksi myös paljon anarkistia ryhmiä, jotka kutsui itse affinityryhmiksi, usein pieniä. Ne perusti yhtenäisen liiton vuonna 1927. Ja aika nopeasti näiden
FYM, tässä on tämmöinen sellainen CTS, se ehkä antoi jo 5 miljoonaa, ja sitten se kasvukoulutus on puoleen väliin mennessä ehkä 5 miljoonaa. FYS oli enimmillään ehkä 50 000 jäsentä, eli suuruusluokka suuri näitä FYSille ehkä 2-3% väkimäärästä. Aika nopeasti FYM. Se oli tietysti kaikenlaista ihmisiä, oli kasvissuojelijan järjestö, siinä uutisten järjestö. No suuri osa tyypeistä tässä FYSissa, niin pääprojekti oli sitä, että CNT pitää vallankumouksen sen järjestö. Ja sen takia ja käytännössä niin on se oli sille kampanja, joka pysyi siellä ja potki sen pois kaikki, jotka ei ole tarkoitus vallankumouksessa. Ja potki pois tänne trendistien porukka, joka oli sitä mieltä, että ei nyt tästä saman tien tule. Koska nämä paikallistenet, jotka pitää heittää pommeja, sitten aina jos tulee lakko, niin pitää ampua kaikki poliisit. Ja sellaista, no suunnilleen ei nyt aina sellaista, mutta suurin piirtein silleen, mutta se, että jokainen niin lakko on aina säänsi tällaisia, hän ottaa tällaista vallankumouksellista voimistoa, eli vaikka nyt tulee vataa ja kaikki ammutaan, niin silti se on niin meidän järjestelmä hyvä kokemus. Tämä oli yksi syy siihen, että vuonna 1960 tämä Espanjan sisällissota alkoi, niin Espanjassa pelkästään CNT oli 30 000 poliittista vankia. Ja kun ajattelee sitä, niin on aika vitusti, mutta jos sieltä lakko päätyy siihen, että ammutaan kaupungin porvareita, niin sitä voi käydä. Tässä tulossa esimerkiksi sanoo, että on tavallisesti rauttaa toimintaa sellaista pankkeja. Pankkeja, mikä tietysti myös oppi siihen, että moni päätö vankilaa. Mutta jos olisi tämä, että tässä valkumossa ei nyt ole tulossa, ja että me pitäisi luoda tähänkin tällaista normaalia ammattiyhdistys toimintaa, mutta ne poistettiin sen pois. Ja sitten loppujen lopuksi vuonna 36 pari kuvalta, ja Vestanessa oli sitä alko, niin siihen teidän ohjelmaan laitettiin vapaa kommunismi, ja sitten sisällissodan aikana oikeastaan siihen teidän ja FYIin sulautui yhdessä järjestössä. Se on se syy, minkä takia on se liittu suhteen siihen teidän FYIin. Mutta toisaalta CNT päätti myös hallituksen vuonna 30, mikä tietysti vivutti monia tyyppejä, mutta ei sitten loppujen lopuksi pystynyt tekemässä mitään. Se miksi näin kävi, niin se on oikeastaan koko tämä Espanjan sisällissota kuuli oman esitämän maa-aihe. Mutta huomatkaa, että tämä eroaa siinä. Tämä CNT ei siis ollut aina liitto, oli myös UGT, toinen tällainen työväliitto, mutta nämä oli aika lailla 50-50-positioissa. Monilla alueilla CNT oli enemmistöjärjestö. Sitten se oli niin lähintä sitä, mihin aikanaan CGT pääsi, mutta iso ero oli se, että tämä oli nämä anarkistit porukka, joka ei ikään kuin pitivään tarpeeksi radikaalina. Eikö tuossa kysymästä, että miksi tämä FYI esiintyy niin useissa lipuissa tai muuta, niin noitahan, siis noita FYI-järjestöjä on monta, niin on sitten Iberia-anarkistifederaatio, lisäksi on Italia-anarkistifederaatio, tämä informaali-anarkistifederaatio, ja sitten on vielä toi kansainvälinen työ tai liitto, jonka espanjankieliset sellaiset tulee FYI. Ei, se on IFA. Mitä? Se on IFA, se ei ole FYI, vaan se on IFA. Se on IFA. Mikä on? Englanniksi. Kansallinen anarkisti federaatio internationaalisoi. Se on IVA. Heillä on tietynlaisessa symbioosissa, mutta molemmat. Ja se malli muistuttaa itse asiassa leninistien systeemiä, koska leninisteillä on kommunistipuolue, kommunistipuolue soluttautui liittoon johtaa niitä valtaansa. Et sikäli mä väitän, että tämä Espanjan kuvio on yksi yhteen leninisten kanssa, koska kaikki Espanjan anarkistien ylivoimainen enemmistö vastusti aina poliittista terroria. Ne ei koskaan kannattanut yhden puolueen diktatuuria ja proletariaatin diktatuuria. Ei välttämättä suurin osa kannattaa edes vallankaappausta, mutta tämä järjestömalli on samantyylinen kuin kommunistipuolueella.
Ja sama kuvio, mikä Saksassa oli vasemmistokommunistilla ja vasemmistokommunistien liitoilla. Mutta sitten taas vuodesta 36 eteenpäin, kun sehän hyväksyi Saksan ohjelmaan ja sinne libertaarikommunistilla siirtyi tänne. Ja sitten sama, mikä AIT myöhemmin vuonna 96 myös itsellään. Samassa on myös käytännössä Saksan tai AUD yhtenäisyysjärjestö sen jälkeen, kun oli potkittu pois täältä niin kuin on työpaikka neuvostojen keskusjärjestyksessä. Eli nämä tyyppejä, jotka on sitten että ei tarvita järjestöä, joka ajaa yksinomaan taloudellisia juttuja lisää liksaa, vaan aina pitää olla myös tiukempi poliittinen ohjelma ja poliittisten puolueiden vastainen ohjelma. Jotkut näistä tämän oikeastaan tämä laatikommunismi on kehittynyt sitten vasta myöhemmin tämän yhtenäisen työväenjärjestön pohjalle, ja jotkut niistä on päätynyt sitten tänne näin, että ei tarvitse mitään oikeastaan järjestöä ennen vallankumouksellista tilannetta, pitää tehdä vain propagandaa, koska mikään puolue, mikään järjestö ei voi tehdä vallankumousta, vaan vallankumouksella tehdä vasta spontaani työväestä itseorganisaatio. Että sikäli joidenkin näiden laatikommunistien ylmiöllä on aika lähellä laittaa, niin esimerkiksi Fundanoa ja joidenkin insurrektionalista ei tule nykyään tuollaisiin. Mutta sikäli niin tämä on tällainen kehitys, että täältä näkökulmat on nyt ensimmäinen maailmansodan jälkeen suurimmassa osassa maailmaa mennyt reisille. Osa on liikkunut tänne, osa on liikkunut tänne. Sitten taas täältä, osa on liikkunut taas tänne. Sitten voi miettiä, että alkaa se oikeastaan niin täältä alun perin. Kun tässä ylikallisessa perustettiin, niin siirryttiin täältä tänne. Että ollaan niin käyty täysin kierros. Tässä niin 1870-luvun 1930-luvulle, mutta sitten voi ajatella, että ehkä jossain vaiheessa kierros alkaa alusta. Viimeinen maali, mitä me käsittelemme, on Argentiina juttu, mistä oli alussa ihan vähän juttua. Tämä tosiaan työväenjärjestö perustettiin 1901, ja heti alun alkaen niin tämä CGT-maali muistuttava, ja sitten oli myös toinen, vähän maltillisempi järjestö UGT, mutta oli molemmat syndikalistisia. Vuonna 1905 konferenssin KORA hyväksyi anarkokommunistisen ohjelman. Eli käytännössä Argentiinan suurin työväenjärjestö vuonna 1905 julistautui anarkokommunistiseksi. Se on niin kuin, hyvin erilainen tilanne, on niin kuin maa, jossa anarkistit on suurin järjestö. Sieltä sitten erosporukkaa 1909, joka oli vähän maltillisempaa, enemmän syndikalistisyyttä, koska KORA tietysti kuten sen ajan anarkistin ja tapahtumien kannatti kaikki pommi-iskuja ja sellaista ja mestan osoittelua ja sen takia jotkut haluaisivat vähän maltillisempaa ja myös, että jokainen lakka välittömästi pitää laajentaa lankumoukseksi. 1915 KORA piti niiden 9. konferenssin, jossa sitten irtisanoututtiin tästä anarkismista ja päätettiin, että olen tästä ehkä syndikalisteja, mutta osa tyypeistä ei suostunut näihin päätöksiin, ja sen takia sieltä oli olemassa kaksi puolaa. Oli puolella viides kongressi, joka tuki tätä vanhaa anarkokommunistisiin, ja 9. konferenssi, joka sitten oli syndikalistinen. Vuonna 1917 on niin sanottu traaginen viikko, se alkoi muistaakseni ranttialaisten lankosta, joka sitten lähti yleiseksi tavoitteeksi vallankumouksen yrittämiseksi. Paljon jengiä puoli, koska osittain siksi se oli myös tämmöinen anarkopuolen idea, että aina pitää, kun on pienikin chance, niin pitää antaa aseellinen kapina. Ja monta koraa, tämä anarkistikora oli edelleen, ei tuhoutunut, mutta se oikeastaan joutui vetäytyä Buenos Airesissa isommassa kaupungissa, mutta se oli vielä iso niin kuin periferiassa sen jälkeen. Mutta se ei ollut enää tässä vaiheessa iso työväenjärjestö, suurin osa. Että halus tällaista perinteistä syndikalistista linjaa, mutta kuitenkin vallankumouksesta syndikalistista. Demarit sai oikeassa pakettinsa kasaan Argentiinassa vasta 20-luvulla. Sitä oli pelkästään anarkistien ja vallankumouksellisten syndikalistien peli. Ja tosiaan vuodesta 1905 vuoteen 1915 on Argentiinan suurin työväenjärjestö anarkistinen. Sillä oli 10 000 jäseniä. Oli isoja lakkoja käytännössä. Aseet, jotka käytännössä laajin aseellisessa kapinaksi vuosina 2022 ennen kuvaa lakkoaisia, jotka armeija on kiinni ottanut. Mutta Fora lähti alamäkeen pikkuhiljaa. Nämä syndikalisti
Hankisimmat syndikalistit järjestä kyydessä vuonna 22. Demarit perusti oman järjestössä vasta vuonna 26 ja yhdistyi yhtenäisen järjestössä vuonna 30. Siihen aikaan niin kun kansainvälisessä syndikalismissa käytiin iso keskustelua eri tällaisten tulevan yhteiskunnan mallien välillä. Mä en hinkä tähän, tämä on ihan oma iso merkitys, vai mikä on itse anarkosyndikalismi. Tässä vaiheessa voidaan puhua anarkosyndikalismista, koska tavallaan kun vallankumouksellinen syndikalismi on ollut takaa, oli käytännössä tässä oli niin anarkisti, jotka isoissa, melko isoissa ammattiyhdistysliikkeissä, jotka keskusteli siitä, mitä tehdään vallankumouksen jälkeen. Ja oikeastaan vastakkaiset leirit oli Pierre Bernard, joka oli tässä Rasma CGTSR:ssä, sitten Lopez Arnaud, joka oli Forassa. Tämä Lopez Arnaudissa oli tämmöinen bakuninismin linja, että ei haluta toisaalta niin ei haluta kauheasti tehdä valmiiksi mitään. Että ei voida päättää etukäteen, mitä yhteiskunta hallitsee, mutta ja myös hyvin aika tiukka tällainen teollisuuden ja industrialismin vastainen linja. Eli tietynlaista niin syndikalistista ekoanarkismia ja anarkokommunismia. Oikeastaan niin Fora ei ollut tietysti mielessä syndikalistinen järjestö, vaan se oli niin anarkokommunistinen työväenjärjestö. Ja Besnardilla taas idea, että valvomassa on sitä, että liitot kasvaa isommaksi loppujen lopuksi. Ottaa tuhon valtiovallan, sitten syndikaat valtaa kaikki työpaikat ja sitten sen jälkeen rakentaa ihan vitusti tehtävää. Se oli niin kuin aika. Ja sitten erityisesti teknologiaa ja tuotteita ja sitten kaikki elämästä tulee loistavaa. Se on yksinkertaisuus, mutta tietysti näiden videojen välillä on aika kovaa vääntöä ja useassa vaiheessa tämä työväenliike, kansainvälinen työväenliike mennessä hajota. Mutta tietysti tässä vaiheessa ainoa tällainen iso massaliike, mikä oli vielä, oli CNT Espanjassa, mutta Espanjan CNT oli jengi, joka oli niin molemmin kannalla. Mutta Espanjan CNT oli vähän niin kuin sellainen niin kuin niin vääntökenttä, missä sitten nämä linjat. Siellä oli eri lehtiä molemmille suuntauksille, joilla ovat kannattaneet, että siellä sitten käytiin tätä debattia. Muuallahan oikeastaan syndikalismi oli tästä valmiuksen syndikalismi tässä vaiheessa tuhattu. Mutta sitten siinä kävi silleen, että Lopez Sarantosen lehdessä dissaili jotain radikaaleja insurrektionilisteja, sellainen Giovanni, mitä sitten ampui sen kostoksi vintuulusta vuonna 29, ja se oli sitten yksi, minkä takia tämä, koska siellä oli siis myös tällaisia radikaaleja pommiheitiä, ja tietysti niillä pitää huomaa sitten lähteä tähän alamäkeen. Mutta myös 30-luvulla sen takia, että tosiaan tämä Giovanni räjäytteli paljon pommiheiden paikoissa, niin kun täällä oli Uudenburgu, silloin oli erilaisia sotilaskalakaupauksia 20-30-luvulla, niin tuossa vähän radikaalimpia, osa vähemmän radikaaleja. Niin kuin tavallaan fasismin asteeltaan, mutta Uudenburgissa löytyi anarkistisesti tänne lopullisesti tästä eroon ja sen takia käytännössä mistä tahansa anarkistia siellä materiaalin tuottamisesta tuli kuolemanrangaistus 30-luvun alussa. Ja siihen oikeastaan sitten loppui tämä anarkismi Argentiinassa. Mutta tämä toinen, tämä CGTRA, joka kanssa kaikki mahdolliset muuttujat sekä valmiiset syndikalistit, kommunistit ja demarit, niin sitä ei kielletty. Ja siis välillä niin meni huonomman välin paremmin, mutta se on edelleen olevan suurin päivänä ja yksi itse asiassa suhteessa valtakasvulla on suurin ystävä on järjestössä. Mun anarkistit tuli tässä vaiheessa aika lailla pois peleistä. Se on tuo huono vielä olemassa, mutta se on muutamaa 10 jäsenä ehkä. Elikkä nyt mulla on vielä kertauksen vuoksi täällä nämä maalit. Tätä ykkössä ei käyty kauheasti, koska Britannia ihan oma spesifinen, mutta Briteissä se ei ole koskaan mikään maali. Vallankumouksinen syndikalismi tai anarkismi ei ole ollut mikään kovin iso juttu. Mutta nämä olennaiset tosiaan tullaan käsitellä, mikä tämä ranskalainen idea oli. Eli kaikki työläiset yhteen järjestöissä kumotaan, mutta sitten on myös tyyppejä alun perin Argentiinassa sitten myös suoraan, että ei ole mitään järkeä. Kerta kaikkein yhteen iso järjestö koskaan ennen pitkään sitten. Joko, jos et saamistu potkii Leninistä ulos, niin Lenin tai demareita, niin ne potkii sinut ulos. Mikä oikeastaan aika lailla kaikki on sitten käykin. Elikkä vielä kertauksen vuoksi tämä, mutta me nyt ollaan tätä kaikki käyty läpi. Varmaan tosiaan alusta asti, tai sanotaan vuodesta 1995 vuoteen 15 menee kannan, koska ei ole missään vaiheessa ideana, että ei ole missään vaiheessa ideana, että kaikki tänne, että
idea oli, että me ollaan ammattiliitto, mutta jos et saa ajaa pisteen, niin voi mennä ihan muualle. Itse asiassa Foro-Teros perustettiin sosialistien kanssa, ja se ei ollut puhtaasti anarkokommunistinen alussa, mutta se oli vuosi tai pari, kun jotenkin kummasti anarkistilla ja sosialistilla meni suhteen ristiin, parlamentarismiin, ja sen jälkeen se on 2005, koska sosialistit lähti kävelle, koska ne katsoivat anarkistien kanssa mahdollista leikkiä, niin se tuli sen vuosi 1991. Mutta tämä kommunistinen ohjelma on kommunistinen linja vuonna 1995, eli tämä on siis melkein alusta asti. Eli olla vuodesta 1905 ja sitten tämä vähemmistöfraktio vuodesta, joka oli myös olemaan kansainvälisen työnäjärjestön esijärjestön vuodesta 1905 eteenpäin. Siis tämä F on ollut Saksassa, oliko se jotenkin jäsenmäärältä niin pieni, että se jotenkin käsitellä F on se oli ollut ennen ensimmäistä maailmansotaa aika merkityksistä, mutta niille tuli erityisesti uusia jäseniä vuonna sitten ensimmäisen maailmansotan jälkeen. Sitten vähän kun tämä demarikuvi oli diskreditoitunut, palataan tähän. No. Se oli periaatteessa aatteellisesti merkittävä esimerkiksi Aiden päämajaalien ja Hitlerin valtaannousun Berliinissä. Mutta niillä ei ollut mitään sellaista omaa, millä tavalla itsensä omia toimijoita näissä 18-21 vuoden tapahtumissa, mutta ne oli mukana näissä videoissa, oli mukana näissä työläisneuvostossa, niin kuin vähemmistöfraktioilla oli messissä. Kaikissa näissä kapinoissa sekä Bayernissa että Ruudin kapinassa, mutta oli aina niin jonkinlaisen vähemmistöporkkana. Ja niillä ei ollut tavallaan, sen takia mä listannut sitä, koska se ei ole tavallaan sellainen mikään malli, minkä pohjalta nyt joku olisi ottanut malleja. Mutta sitä ja sitten tämä AA-uuden, niin se enemmän mun mielestä ei. Se mun mielestä enemmän kuvaa sitä, niin kuin, että mitkä on ne johtopäätökset, mitkä on se, syndikalismin kritiikki, mikä näistä Saksan tapahtumista johtuu, tai vallankumouksen syndikalismin kritiikki, ja mikä sitten on se, niin ja mihin se sitten johtuu, mitälaisia johtopäätöksiä, mutta siis FAU ja AAU-diin teki läheisesti yhteistyötä 2030-luvulla, aina kun oli Aiteella tapaamisia Saksassa, niin siellä oli aina AAU-tarkkailija, ja mikä se varsinainen ero on, niin se ei ole mulle kauhean selvä. Joten osittain sitä, että nämä tyypit piti itse marksilaisena, ja AAUD ei enemmän anarkisteina, mutta joka on niin, tietynlainen dogmaattinen ero, joka kuvaa sitä, kuinka nopeasti tämä homma lähti anarkia tuli aika vahvalaiseksi. Saksassa on myös osittain ehkä se, että osittain nämä, mitä mä en käsittely, niin osittain tämä niin idea näissä kommunismista tulee Hollannissa, missä oli esimerkiksi Pannenhoktena, niin kuin tämän työväen neuvostojen kommunismin yksi ideologia Hollannissa, se taas anarkistit oli aina tosi pasifistisia ja vastustusta niin aseellismenoa, ja Saksassa myös jonkin verran, mutta Saksassa se ei ehkä sillä ole, mutta yksi ero näiden niin vasemmista kommunistien, radikommunistien ja anarkosyndikalistien välillä tulee oli just siinä, että Hollannissa on pasifistisia, minkä takia sen takia löytänyt yhteistyötä. No itse asiassa kyllä, jos on toimintaa vähän tuollaisia ideologisia kuppikuntia, niin olisi siihen Suomessa on silleen, että kun pitää olla sekä taloudellinen että poliittinen järjestäytyminen, tai siis taloudellinen että yhteiskunnallinen ohjelma. Mutta se ei... Ne on nimenomaan just nää silleen pieniä marginaalia, jotka siinä... Mä olen siis listannut tähän, se saa hajosi nopeasti, mutta minulla oli alku lähes 10 000 ihmisiä. Toilla oli valtava. 1905 vuodesta eteenpäin ja CGTS nyt, että se on lähdettävä, mihin ollaan päädytty, mutta tietysti käytännössä menee kaikki nämä anarkosyndikalistin järjestöjä, jotka niin kutsuivat itse anarkosyndikalistiksi oikeastaan syntynyt vasta 89-luvulla ja lähinnä Itä-Euroopassa. Ja kaikki nämä muut niin kuin sinne edeltävät järjestöt, joilla on jotain jatkuvuutta, niin enemmän niin kuin tämän Jarkanin puolesta liittyen niin vallankumoukselliseen syndikalismiin. Mutta tosiaan joku järjestö, joka on niin tosi pieni, niin se voi periaatteessa niin väittää olevansa täällä, mutta sitten käytännössä hengaa jossain täällä. Ja koska tai Suomessakin kyllä meillä on ollut edes muutamia yrityksiä perustaa anarkosyndikalismia. Meillä on sitä alkuperäinen SA 80-luvulla ja sitten solidaarisuus 90-luvulla.
Mutta jos käytännössä säkin tyypitetään on sieltä ehkä yhtä tai kahta luvuolta, mutta tämä näin sitten se vähän sen ulos tulee olemaan tämä. Tämä on tietysti kaksi mulla ihan eri kokoluokassa sen valuuttaan niin 100,000 tyyppiä. Leninhän on haukku näitä niin vasemmistokommaleita aivosyntipäristöitä. Mikä niin kun olin osittain oikeassa, se ero ei ole kovin iso ja sikäli kyllä. Niin kuin Pau, PNTS, yritti olla täällä, kun mun sitten 20 mittaan valut on. Mutta sitten varmaan loppuyhteenveto on vähän liiankin pitkälle. Niin, eli usein, kun oletan, että mä olen välinen, niin usein se menee vähän niin kuin joko selvyt marginaalit tai sitten halvun odotukset. Se on vähän niin kuin taas. Mutta tietysti pessimisti voi sanoa, että ei kannata tehdä mitään, koska jompikumpi tapahtuu, mutta käytännössä. Ehkä vähän katsoa, että tavallaan historiallinen tämä evidenssi, mitä ei ole mitenkään selvä, mikä näistä neljästä malleista on paras. Tietysti voi sanoa, että niin kuin oikeasti isot jutut, isoimmat jutut on niin kuin täällä, toisaalta CNTFI, ennen tätä Espanjan sisällissota ja toisaalta CGT Ranskassa. Se on niin kuin ne kaikista, millä me ollaan oltu lähimpänä sitä valautumussysteemiä. Ehkä osittain Saksasta 20-luvulla, mutta sinne niin paljon on ollut ehkä tämän järjestelmän tekemistä. Mutta toisaalta sitten tässä ja tässä on molemmissa ihan sellaiset, niin sellaiset sudenkuopat, että voi kysyä, että onko se parempi, että sulla on iso järjestelmä vai onko se parempi, että sä oot oikeasti niin kuin true anarchist, etkä mitään käpäinen relaa. Koska on myös totta, että tavallaan anarchismin tätä liekkiä ylläpitänyt sitten tällaiset marginaalisemmat systeemit, ja jos niitä ei olisi, niin sitten olisi saanut anarchisen. Tietysti todella niin kuin tavallaan on tähän antikommunismiin liittyvä idea, että ideismeille ei periaatteessa mitään merkitystä, koska on kumminkin periaatteellinen materialistinen, kapitalistinen, työtaloudellinen ristiriita, niin ne tykkää se kuitenkin kärjistyy, ja tulee vallankumous riippumatta siitä, että kutsuuko ihmiset millä ismillä itseään. Mutta toisaalta historiasta löytyy myös selkeästi esimerkkejä, miten ihmiset, jotka eivät ole tajunnut näitä ideologisia juttuja, joilla on ollut niin helvetin aineja, että on sen takia kutsut kaikki asiat. Ja sen takia voi niin kuin ajatella, että on tärkeämpää, että sulla on niin kuin tosi puhdas vallankumouksinen oppi kuin se, että sulla on ihan vitusti jengiä. Mutta tietysti, jos se sulla on jengiä, niin sitten sä et tietenkään saa myöskään mitään aikaa. Että on niin kuin vähän tällainen tasapainotuskysymys. Vallankumouksessa syndikalistit kirkot on yleensä kärsinyt sisäisestä valtataisteluista. Muut on anarkistiset liikot usein marginaalisoituneet, mutta onnistuneet selvittää vallankumouksen päämäärän. Ja sitten myös tämä radikommunisti ja nykyisten anarkosyndikalistinen näkemyksiä on vaikeaa jaota. Toisaalta on paljon kuttukuntalaisuutta. No, yksi esimerkki näissä radikommunismien perillisissä esimerkiksi sosialistit varmaan liiriryhmä Ranskassa ja sitten niin situaatioista, miten se tavallaan malli tuli suoraan sieltä. Tietysti tämä. Ja nyt on jonkinlaisia eroja, koska edelleenkin on anarkosyndikalistia ja jonkinlaisia, että kannattaa tätä Desmondin mallia, että liitot ottaa valtaan työpaikat, ja sitten pyörittää tällaista teollista systeemiä, että tehtäisiin onnellisia. Mutta se ei ole semmoisen väärinkäsitys, että syndikalismi olisi pelkästään tätä, koska on tietysti olemassa paljon muutakin syndikalismia, myös tämä juttu, joka ei ole melkein syndikalismi ollenkaan, vaan anarkistista ammattityöpaikkatoimintaa, joka voi olla hyvinkin kaikenlaisen industrialismin ja jopa teknologian vastaista. Mutta se tämä kuva voi, en mä tiedä, ehkä voi vielä katsoa tuossa päivänä, että kolmannen kerran kaikkein jännistä. Neljännen. No, tässä on nyt tämä meni aika pitkäksi. No, me päätelin, ettei tänne varmaan tule ketään, joka ei edes kuunnella. Tällaisesta aiheesta tulee, niin me on mahdollisuus ristua. Mutta jos on haluaa kysymystä ja keskustelua ajaksi kameran puolesta, niin sanon tuollaisesti, että sitten se vähän on ihan kohtaista. Kiitos. Ihan kiva katsaus historiaa. Se oli vielä yksi, että siinä tosiaan kutsussa oli vähän viimeinen. Taisi käsiteltäisi myös Suomen juttuun, mutta Suomen juttu on sikäli erillisiä. Suomessa on ollut tietynlaista
iso vastaveto erityisesti 50-luvun liittojen ja puolueiden välillä. Ja historiallisesti Suomessa aina ammattiliitto tunnollut radikaalisesti puolueet. Mutta se taisi mennyt ollut vielä lähinnä puoli tuntia lisätarvonnut siihen. Ja tässä meni nytkin jo melkein 2 tuntia. Et ehkä sitä ja just siksi tavallaan tämä keskustelu näistä malleista ei ole Suomessa ollut näin kohtainen, koska Suomessa ei ole ollut enempää kuin yksittäisiä valmiuksellisia symbolitalisteja. Tietysti niin kuin ulkomailla suomalaiset osallistuneet juttuivat paljon. IVV:ssä oli jossain vaiheessa niin kuin ainoa suomalainen päivälehto oli suomenkielinen, ja sitten myös tässä asiassa on ollut paljon suomalaisia symbolitalisia, ja sitten osa tyyppistä, kun on tullut takaisin Suomeen, niin on yrittänyt jossain määrin tutella näitä ideoita, ja siinä täällä Pohjantähden allakirjassakin on yksi entinen IVV-aktivisti, yksi henkilöistä, mutta käytännössä Suomessa kuitenkin tämä nyt on mennyt eri tavalla, että mitä anarkistien tulisi tehdä ja mitä pitää tehdä, jos Suomessa on ollut paljon, niin sen takia se nyt tipahti tästä pois. Lupauksista uutteja on nyt viilattu silmään. Niin, se oli itse kahdessa kalvossa ne ongelmat. Molemmissa oli se kysymysmerkki ja sitten hyvin kysymysmerkkejä. Kovasti kiinni, koska siinä on kysymys, niin kuin, millä tavalla se tietoisuus kehittyy sitä tilannetta. Mun se kysymysmerkki tuli siinä kohtaa, missä niin kuin se anarkistinen tai vallankumouksen tietoisuus ihmisessä syntyy. Jos mä ajattelen tämän päivän tilannetta. Miksi tämä vai? Niin, esimerkiksi molemmat. Tämän päivän tilannetta, jos meillä ei enää ole selviä semmoisia perinteisiä luokkia, meillä on prekariaattia ja koko ajan tätä mylläretään, niin millä tavalla kokoisin? Eikö tämä kuvio istuu tähän päivään ja millä tavalla saadaan sitä liikettä aikaiseksi? Se on itsekin kuultu on teema, mutta se on se kysymys, joka mulla on tullut. Joo, se on keskustelua, mutta kannattaa muistaa, että nämä ei... Usein nimenomaan nämä ollut, ja valkoiset syndikalistit etenkin silloin, kun on ollut vähemmistöjärjestö, niin on usein ollut myös epätyypillisissä työsuhteissa olevien juttuja. Alunperin ehkä ensimmäisen internetin olen jäänyt usein tasollisia käsityöläisiä tyyppejä, että itse asiassa tyyppi, että oli alunperin niin anarkistisessa työväenjärjestelmä, niin ei ole nykymääritelmä mukaan edes palkkatyöläisiä, vaan usein yrittäjiä. Meillä ollaan kellotekijät, jotka on tämä anarkistinen juttu. Mutta myöhemmin kyllä sitten esimerkiksi Yhdysvallat IVV on ollut sen tällaista niin kouluttamattomia siirrytyöläistä järjestöä, eikä niin ammattien omistavia työläistä järjestöä. Mutta usein niin tietyllä lailla niin tällaista ihan perinteisen tehdas duunin ulkopuoliset, jotka on ollut kiinnostuneita näistä. Mutta ei mitenkään välttämättä esimerkiksi FAO oli, ja sekä Ruotsin SAS on taas hyvin niin perinteisten tällaista vihreiden kaivosmiesten ja metsätyöläisten järjestöä. Se vaihtelee, mutta sinänsä minusta prekariaattikeskustelu etämällä sitä, etteikö olisi niin kuin työ- ja pääomaustavasta mihinkään, mutta se on tietysti kysymys ehkä enemmän oikeudella menee perinteistä kapeihin ammattipohjasta ammattijärjestön kannalta, että miten ne kaikki nämä anarkistiset ja syndikaaliset vaatimukset, syndikaaliset järjestöt on aina niin kuin sun kaikki valtansa ja usein myös jonkinlaisia yrittäjiä myös. Niillä ei ole koskaan ollut tällaista omaa niin sektorikohtaisen edunajamisen ongelmia millään näistä järjestöistä, mitä tässä ollaan käsitelty. Ja summauksena tämä sosiaalidemokraattinen perinteinen juuri on täysin myytti. Tietysti mitä mä olin sanomassa, tuohon tietoisuus kohtaan, mikä kyllä minun mielestä vähän oli tuohon kysymysmerkki kohtaan tuossa listassa, niin on se, että näissä kaikissa yksi hyvin merkittävä ehkä ratkaiseva vaikutus myös näissä erilaisissa teoreettisissa malleissa, jotka jostain kumman syystä kusee, niin on semmoinen yhteiskunnallinen materialismi, joka on ehkä jossain mielessä vähän vedetty yli. Että tavallaan kun taas silleen, mikä on hieman ironista, koska ainakin mitä olen lukenut, niin tavallaan käytännön tässä silleen ammattiliiketoiminnassa ainakin silloin alkuvaiheena, niin
yksi tosi iso asia, mihin on panostettu tosi paljon, on sille tavallaan semmoista, no just sitä tavallaan tietoisuuden nostattamista, että mitä sille tavallaan materialistista luokkasolidaarisuutta ei ole vaan silleen kehkeytynyt itsestään siitä, että työläiset on yhtäläisessä sorretussa asemassa, vaan siinä on ollut silleen syndikalistisia militantteja agitoimissa ihan perkeleesti, että olkaas nyt vittu solidaarisia. Ja sille tavallaan harjoittanut semmoista tavallaan, no nimenomaan agitointia ja propagandaa. Ja tämä tietenkin silleen sivuutetaan semmoisessa hyvin sille yltiömateriaalistisessa mallissa, jossa huomioidaan vain jotkut sille objektiiviset yhteiskunnan kehityksen olosuhteet ja tämä niin, ja tosi mikä mä näen ja uskonkaan niin aika paljon sen menestyksen avaimiin. Se on tosi paljon koulutustoimintaa. Siis toisaalta ihan kaikkien niin peruskoulutusta lähdetään lukemisesta. Ja sitten tietenkin se niin kuin propaganda siinä aika olennaisena, että tavallaan ihmiset tulee siihen liittoon niin sen takia, että ne haluaa jotain niin kuin pientä parannusta. Mutta sitten tavallaan se liitto näki tosi keskeiset myöskin sit tavallaan kouluttaa sitä jäsenistöä. Tämä on luokkaisille esimerkiksi. Sä haluat sen äänen muodossa? Äänen? Joo. Niin, no ensin. Mä haluan sekoinen. Mä nyt aloitan.